Oikein hyvää keskiviikko-iltapäivää kaikille ja tervetuloa seuraamaan Traders Clubin 200 jaksoa. Me ollaan Jukan kanssa tätä jo muutama vuosi vedetty ja päästy tämmöisen kivan rajapyykkiin kuin 200 jaksoa. Ja sen kunniaksi tänään meillä on live-treidausta ja ehkä pidemmittä puhetta voitaisiin ruveta käymään läpi, että mitä tässä seuraavien tuntien aikana on tarkoitus tehdä. Eli meillä on tässä 4 sankaria, jotka on omilla rahoillaan tulleet nyt sitten treidaamaan teidän ja mun iloksi tänne. Ja mä sitten haastattelen heitä tässä seuraavien tuntien aikana ja saadaan ehkä vähän ajatuksia markkinoista ja treidaamisesta. Ja toivon mukaan katsojatkin saa sitten siellä kameran toisella puolella jotain tästä irti. Mutta lähdetään esittelemään, ketä täällä on. Aloitellaan vanhasta hyvästä ystävästäni Jukka Lepiköstä. Mä lunttaan nyt täältä lapuista, että saadaan kaikki oikein. Eli Jukka on ammattitreidaaja, joka on tehnyt aktiivista päiväkauppaa vuodesta 2007 lähtien osakkeilla, valuutoilla ja hyödykkeillä, optioilla ja muilla viputuotteilla. Hänen tavoitteenaan on lisätä tietoutta treidaamisesta sekä opettaa sijoittajille, kuinka markkinaliikkeitä voi hyödyntää lyhyemmällä aikavälillä käyttäen hyväksi muun muassa teknistä analyysiä, sijoittajasentimenttiä sekä makroindikaattoreita. Jukka on aikaisemmin toiminut Nordnetissä sijoitusasiantuntijana vuosina 2018 ja 2020. Sitten tässä on meillä Kristian Kannus. Hänhän on ollut aikaisemminkin täällä live-treidauksissa mukana sekä tällainen niin kuin striimin välityksellä että messuilla. Ja Kristian on 27-vuotias swing-treidaaja, yrittäjä. Hetkinen, 29. 29? Onko se jotain vanhoja tekstejä? On, aika on vanhoja hauska jekku. No mut hei, Kristian on jo 2 vuotta vanhempi kaveri kuin silloin 2 vuotta sitten. Eli hän on swing-treidaaja, yrittäjä, salkunhoitaja ja sijoitusasioiden konsultti. Ohjelmointia ja teollisuustaloutta TTY:llä 3 vuoden ajan opiskelijalta Kristianilta löytyy 12 vuoden kokemus sijoittamisesta ja treidaamistakin hänellä on takana jo 6 vuotta, josta noin puolet täyspäiväisesti. Treidaamisen ohella Kristian ylläpitää osaavien sijoittajien ja treidaajien ryhmää. Hyvä, saatiin sekin nyt sitten loppuun ainakin oikein. Sitten meillä on täällä uusi kasvu. Ei ole näissä Traders Clubeissa tai live-treidauksissa aikaisemmin ollut mukana, mutta hänet ehkä saattaa tunnistaa, mihin sitä säästäisi videoilta, eli Lari Heinonen. Ja tosiaan sä oot tunnettu, mihin sitä säästää sijoitusmedian perustaja ja on sitä kautta seurannut 3 vuoden ajan markkinan meininkiä koko ajan tiivistyvällä tahdilla. Sisältö koostuu pääasiassa aloittelijoille sopivista videoista, kun aiheena on muun muassa pitkäjänteinen sijoittaminen, taloudenhoito, markkinan perusasiat sekä myös kryptovaluutat. Viimeisen vuoden aikana Lari on kuitenkin tutustunut myös treidaamiseen enemmän ja pitikin kanavallaan 12 viikkoa kestävän Noobit Treidaa-haasteen. Ja sitten viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, Juho Haverinen. Hän on myös uusi kasvo täällä näissä hommissa. Tosin hänellä on kyllä kaikennäköistä muuta treidaushommaa, mutta ei näissä TC-hommissa ole ennen ollut mukana. Eli Juho on treidaaja ja treidaushuoneen perustaja. Aktiivista treidaamista on kertynyt kaikkiaan reilut 7 vuotta ja pääpaino on skalppaamisessa sekä swing-treidaamisessa. Koulutukseltaan Juho on tradenomi ja työkokemusta löytyy myös finanssialalta. Tavoitteena Juholla on nostattaa sijoittamisen sekä erityisesti treidaamisen tunnettavuutta Suomessa. Aktiivisen treidaamisen lisäksi Juho pyörittää treidaushuonetta, joka tarjoaa oman yhteisön treidaajille sekä tietoa treidaamisesta. Nyt kun on nämä muodolliset saatu pois, niin voidaan lunttilaput heittää pois. Meillä on tässä noin 6 minuuttia ennen kuin jenkkimarkkina aukeaa ja sitä ennen niin voidaan vielä vähän ihmetellä tässä, mutta kaikilla on nyt tosiaan 2 tonnia omaa rahaa laitettu likoon ja kaikilla tuotteilla, osakkeilla, vipuhärveleillä, you name it, saa nyt pelata tässä kisan aikana. Ja 18.45 pistetään sitten kiska kiinni niin sanotusti ja katsotaan, että kuka on saanut absoluuttisesti suurimman euromääräisen tuoton tämän kisan aikana. Onko Jukka, kun sä nyt ehkä niin kuin oot eniten näistä hepuista sitten treidailu ja oot aika tunnettu kasvo näissä piireissä, niin onko sulla nyt, kun sä oot vähän tämmöinen niin kuin heavyweight champion titteliä puolustat tässä, kun sä oot aikaisempia kertoja ainakin voittanut useamman kerran, niin onko sulla pientä jännitystä, että jos tässä nyt vaikka Lari, joka on vähän aloittelevampi kaveri, niin tuleekin yhtäkkiä ohi? Se olisi lähes suotavaa ja toivottavaa, että löydetään nyt joku uusi voittaja. Ollaan muutaman kerran tehty näitä skaboja jo aikaisemmin ja niillä kerroilla on sattunut voittamaan. Tämä 2 tuntia on hyvin pieni aika tässä treidaamisessa ja ehkä niin kuin enemmän tuuria se, että kuka tämän 2 tunnin aikana saa enemmän treidejä oikein ja voitolliseksi, mutta katsotaan miten kilpailu tänään etenee ja mitä markkina tänään meille suo paikkoja. Et valitettavasti nyt kun katsoo näitä 4 viimeistä päivää, niin ne on 4 tämän vuoden
hiljaisinta päivää, mitä markkinoilla ollaan nähty niin volatiliteetin kannalta, ja siten se ei välttämättä hirveän hyvää lupaa tällekään päivälle. Ja nyt jos katsoo tuota mun ruudulta heijastaa vaikka tonne screeneille, niin nähdään noita päivägraafeja. Vielä jos siirrytään tuohon mun koneeseen, niin nähdään oikea graafi. Noin, sieltä tuli. Eli päivägraafeilla, jos katellaan, niin nähdään, että tänään ollaan jo liikuttu jonkun verran tuolla markkinalla. Eli itsellä oli semmoinen ajatus, että tämä päivä voisi hyvin päättää tonne tämän viikon huippuihin. Ja valitettavasti sen treidin markkina jo tässä päivän aikana vei pois. Eli se on tuossa päivän aikaa kivunnut tuonne tämän viikon huippuihin ja saadaan selkeä gap-appi. Eli SP500 on tuommoisen 0,5% gap-upin ottamassa. Nasdaq vähän isomman vielä, ja jos katsoo noita viimeisten päivien liikkeitä, niin ne on ollut tuon 0,5% alapuolella. Nyt ollaan jo saamassa ikään kuin isompaa liikettä kuin moneen päivään tuolla markkinalla tässä niin kuin overnight-session aikana, mitä nyt ollaan eilisestä Jenkki-klosesta eletty eteenpäin. Et siinä mielessä vähän vaikea paikka lähteä treidaamaan näin hiljaisessa markkinassa tämmöistä aika selkeää gap-appia. Et jatketaanko tästä vaan niinku valumista ylöspäin vai otetaanko vähän tasokorjausta alaspäin? Se on niinku 1000 taalan kysymys. Ja tämä ensimmäinen tunti muutenkin on yleensä aina semmoinen melko heiluvainen ja ehkä vähän vaikeasti luettavissa kanssa, että mihin suuntaan markkina menee vai meneekö mihinkään suuntaan. Et joinain päivinä me saadaan aika vahvoja liikkeitä heti ensimmäisen 15 puolen tunnin aikana useampina päivinä, etenkin nyt kun on ollut näin hiljasta esimerkiksi eilen, niin ei tehty yhtään mitään. Ensimmäiseen puoleen tuntiin mentiin täysin sivuttain 40 pistettä ylös, 40 pistettä alas. Toki siinäkin voisi ottaa tradeja, jos tietäisi, että näin käy, että ei mennä minnekään ja mennään selkeässä rangeissa, mutta se on aina vaikea niin kuin päivän alkaessa lukea, että onko se range vai semmoinen trendaava liike, mikä lähtee suoraan siitä avauksesta. Että ihan siinä mielessä mielenkiintoisen vaikea tilanne tässä meille kaikille varmasti, niin kuin tuossa ennen lähetyksen alkamista juteltiin muiden kanssa, että vähän sormi suussa sen suhteen, että mitä tänään lähtisi treidaamaan. Että indeksit voi olla haastavia, että katsotaan, että miten nuo yksittäiset osakkeet tai mahdollisesti hyödykkeet sitten liikkuisi tässä avauksessa, että katsellaan, mitä tästä tulee. Hyvä. Aurinko paistaa kyllä aina jossain, että eiköhän siellä jossain on ainakin liikettä. Onko sinulla, Kristian, haju, että mä katselin, että sulla ei ainakaan indeksi ollut tuossa äsken näkyvillä, ainakaan tuo SP500, mitä Jukalla, niin onko sulla joku tietty lappu, mitä sä oot katsellut ja kärkkynyt tätä päivää varten? No tässä justiin puhuttiin sitä, että pikkasen niin kuin kävi niin, että oikeastaan noi parhaimpia ideoita vähän kulu tossa, että kulu tähän nousuun tuolla pikkutunneilla yön aikana ja tuolla tässä tämän päivän aiempina tunteina, että markkina on aika vahvassa nousussa ja ei nyt suoralta kädeltä ole kauhean hyvin suunniteltuna jo etukäteen uusia tradeja, että aika moni tuolta semmoisista hyvistä ideoista on ehkä vähän kulunut, että nyt täytyy niin kuin aloittaa sillä, että etsitään uusia ideoita ja hieman jo kattelin Russellia tuossa, että se tässä muutaman päivän sisään todennäköisesti breikkaa ylöspäin tuosta tiukasta lipustansa, mutta eli tästä tämän tyyppisestä kuviosta luulisin, että muutaman päivän sisään lähtee ponnahtaan ylöspäin, mutta täytyy sitä kytätä tässä ainakin tänään, että muuten ei ole kummempia ideoita vielä tähän päivään, että katsotaan mitä tapahtuu, kun saadaan vähän liikettä tuosta avauksesta. Nyt on semmoinen homma, että kello on puoli, niin täräytetään kisakäyntiä, eli nyt sitten saa lähteä veivaa itsensä nirvanaan tästä eteenpäin 18.45 asti. Ja all bets are off. Onko sulla, Lari, nyt kun sä oot tällainen vähän niin kuin uutena
tuut tähän hommaan sillä, että sä oot treidaamista vasta vähän niin kuin kokeillut, niin onko sulla joku tietyn tyyppinen strategia, miten sä ajattelit viedä voiton tänään? No pakko sanoa, että mua pyydettiin tänne, mä rupesin miettimään, että tänne selkeästi tarvittiin joku kontrolliryhmä, että näyttää, että ammattilaiset tekee ja sitten tällaista se sitten oikeasti on, mutta kyllä tämä tämmöinen niin kuin muutaman tunnin sisällä tapahtuva niin on nyt itsellä tosi uutta, että teen nyt päiväkaupankäynti enemmän silleen niin kuin päivien ja viikkojen aikana, niin kyllä tässä vähän on semmoinen, että katsotaan mitä keksitään. Miten se Noobi Tradaa sarja, mikä teit silloin toisen kaveris kanssa, niin miten siinä meni? Oliko se 12 viikkoa vai paljon se nyt oli? Joo, about 12 viikkoa me lähdettiin eka demotilille, että ihan feikkirahalla niin kuin testailtiin ja sitten otettiin oikeat rahaa siihen loppuun. Ja kyllä siinä matkan varrella loppi kaiken näköistä, mutta ehkä niin kuin isoimpana jäi käteen se, että toi 12 viikkoa on ihan liian lyhyt aika lähteä oppimaan niin kuin sieltä alusta asti. Että kyllä sieltä niin kuin nyt tarvitsisi vaan jatkaa treenaamista yhä niin kuin tästä eteenpäin, jos haluaisi niin kuin oikeasti oppia kunnolla muun muassa tämmöistä muutaman tunnin sisällä tapahtuvaa treidaamista tekemään. Mitäs sulla on siellä ruudulla? Onko siinä joku idea jo lähteä tekemään jotain vai? No siis Coinbaseilla oli eilen aikamoinen 7% nousupäivä ja sitten Bitcoinilla on kanssa ollut, se on tuolla 3.8 ollut muutamia viikkoja, että nämä on semmoisia, siellä voisi tapahtua jotain, että niitä itse seurailen, mutta jos se ei tapahdu, niin sitten mä hyppään vaan tuonne indekseihin ja katson, jos löydetään sieltä jotain pientä tähän muutamaan tuntiin. Millais Juho on lähes tähän kisaan, että sähän on tosiaan tätä treidausyhteisöä pyörität ja siellä teet jotain ilmeisesti niin kuin ihan striimejä teidän tyypeille, niin onko tämä hyvin samanlainen tilanne, mitä sä teet viikoittain vai onko tämä totta kai kilpailutilanne varmaan vähän muuttaa? No sinänsä tietenkin vähän isompi yleisö mahtaa tässä olla kahtomassa, mutta jo viikoittain tulee siellä pidettyä. Yleisesti on pitänyt ennäs live-kaupankäyntiä ja sitten yleensä viikoittain on sitten semmoinen viikkokatsaus, missä katsotaan vähän isommassa kuvassa, mitä on edellisellä viikolla tapahtunut ja mitä nyt tulevalla viikolla todennäköisesti voisi tapahtua. Mutta tämä vähän uudempi kokemus tämmöinen isommalle yleisölle pitäminen. Se oli niin, että sä oot treidannut kumminkin jo pidempään ja tuossa just ennen kuin lähetystä aloiteltiin, niin ilmeisesti sullakin olisi tarkoitus ihan täyspäiväiseksi treidaajaksi ruveta nyt tässä ensi vuoden alusta. Kyllä. Kaiken kaikkiaan noin 7 vuotta on tullut aiheeseen panostettua ja välillä on ollut joitain taukoja niin kuin opiskelujen tai muiden takia, mutta nyt on sitten lähikuukausi aikana ideana, että jää ihan täyspäiväisesti käymään kauppaa. Niin. Millä sä oot tottunut normaalisti treidaamaan? Onko se indeksit vai jotain? Indeksit on pääpainossa, että S&P 500 on niin kuin se pääfokus, niin kuin mihin tai millä oikeastaan ison osa kaupoista tulee otettua. Ja sillä olisi ideana kanssa tänään, että jos tuolta paikkoja vaan saa, niin sille mennään. Joo. Niin ja sitten totta kai kaikille nyt vielä yhteisesti tiedokset. Heti vaan, jos jotain tradea alkaa syntyä, niin heittäkää lapaa pystyyn, niin voidaan käydä läpi sitten aina yhdessä katsojien kanssa, että mitä se ruudulla tapahtuu ja miksi. Siellä on näköjään Jukalla jo heti joku. Mitä siellä tapahtuu? Molemmat hypättiin Kristianin kanssa tähän longikelkkaan, että Kristianilla toi Russell, mitä se sanoi, että lähti jaanpas ylöspäin ja niihin noin kaikki indeksit teki samaan aikaan. Että mä otin itse tähän Nasdaqkiin longia, mutta vasta ihan äskettäin, että annoin ton eka tehdä ton päivän huipun tuohon ja katsotaan, jos tässä muutama 10 pistettä ainakin mentäisiin vielä ylöspäin, että samaan aikaan itse asiassa, kun rikottiin toi päivän huippu, niin rikottiin myös niin kuin viimeisen viikon huippu, mikä tarkoittaa sitä, että ollaan parhaillaan tämän vuoden huipuissa täällä Nasdaqissa. Eli ei ole hirveästi vastusta tuolla yläpuolella ainakaan, että nämä on kyllä hyvin heiluvainen tämä ensimmäinen puoli tuntia, niin kuin äsken tuli todettua, mutta katsotaan, jos tämä kantaisi pikkasen ylöspäin tähän avaukseen, kun tämä lähti ylöspäin ja tosiaan yllä ei ole hirveästi vastusta. Kai sä otit vähän äreämällä vivulla sillä, että ei nyt mene ihan peesailuksi tässä. Tähän tulee tiimipeli sitten 2 vastaan 2 yhtäkkiä. Ei ole hirveän äreä vipu tällä kertaa. Että vähän iisimpi positio tähän alkuun. Että ne on yleensä paremmin luettavissa, kun mennään tuohon puoli tuntia 45 minuuttia eteenpäin. Että
siitä voi ottaa vähän isompaa positioa, mutta mä luulen, että toi Christian Russell lähti vähän vielä kovempaa kuin tämä Nasdaq. Onpa hyvä, saadaan vähän säpinä. Mitäs sä Christian teet siellä? Sä otit jonkun Joo, siis tämä Russell tuossa, kun näytän tässä vielä tätä päivägraafia, eli mä lähden vähän kauempaa, niin päästään niin kuin tähän oikein analyysiin käsiksi. Niin tuolla, eli täällä, nyt siinä on tuo mun kuva vähän edessä. Tuolla näkyy koronadippi tuolla. Sen jälkeen tuo elvytysnousu ja sitten tämä taantuma. Ja sen jälkeen on menty vaakalentoon nyt tuolta vuodesta 22 puolesta välistä. Ja sitten jos katsotaan tässä, niin nuo koronaa edeltävät huiput ja 3 pohjaa tässä on nyt aika samoilla tasoilla. Ja siitä voidaan sitten mennä vähän tonne lähemmäs katsomaan sen jälkeen, niin siinä on nyt tämmöinen tilanne, että siellä on 3 huippuakin niin kuin keskenään samoilla tasoilla ja nämä 3 pohjaa, mä vähän nostan graafia tosta. Eli siellä on 3 pohjaa hyvin samoilla tasoilla ja sitten päivägraafilla tämmöinen kuvio, että sieltä todella kova nousu muutaman päivän ja iso pakitus alaspäin ja tässä mä otin tuolla aiemmin jo Twitterissäkin vähän mainostin ottaneeni longiksi tätä. Sain tämän ison nousun tästä kiinni täysmääräisesti. Tämä oli yli 5% nousupäivä, tämä iso vihreä kynttilä tässä. Sen jälkeen on oltu tosi tiukassa tälle indeksille, pienyhtiöindeksille tiukassa rangeissa tässä ja nyt tänään olisi yksi mahdollinen päivä, että siitä päästäisiin irti ja ainoa haaste siinä on nyt tämä 200, tämä punainen tässä, tämmöinen vaaleanpunainen 200 liukuva keskiarvo tällä päivägraafilla tuossa aika lähellä, että siitä voi olla vaikea päästä läpi ja siitä voi olla, että tuleekin myyntipainetta sitten. No sitten tänään avauksesta lähdettiin aika kovaa ylös ja nyt on sahattu tuossa aiemman huipun ja muun välissä ja on jostain tästä 1820 paikkeilta ottanut longia. Oliko sulla minkälainen stop-lossi tuossa tai missä vaiheessa hyppäät pois sitten, että jos trade niin sanotusti meneekin tai markkina menee väärään suuntaan, mitä olisit toivonut, niin missä vaiheessa lähdet irti sitten tuosta tradeista? Mulla ei ihan kauheasti ole vipua tässä, niin mä lähden tästä pois vähän niin kuin manuaalisesti, että katon, että jos koko markkina vähän laantuu täällä, ei mistään enää oikein näytä vahvuutta olevan ja suunnilleen tässä tämmöinen niin kuin valtaosa tästä 18-15 tasoilla voisi olla sellainen niin kuin, kunhan ei mennä tänne niin kuin avausta aiemmille tasoille, että alettaisiin uhkaa niin kuin alaspäin tästä. Niin, että markkina on selkeästi kääntynytkin sitten. Joo, eli että jos mennäänkin pre-markkinaa heikommille tasoille. Mutta tosiaan ei ole niin kauhean vipu, vaikka otinkin kaksi erää tuossa, niin ei ollut se kauhean iso vipua nyt tarjolla, että on nyt valmis odottelemaan ja koita vähän isompaa liikettä sitten saada, kun ei saa vipua, niin otetaan sitten isompaa liikettä kiinni, että koitetaan päästä sinne 200 liukuvalle nyt. Onko jäbät siellä areenan toisella puolella saanut vielä mitään tradea kiinni? Ei, tässä on vielä ehti. Odotellaan vielä. Sulla on Jukka edelleen se trade vissiin päälläkö? Itse asiassa eihin sulkemaan sen jo, eli se tuli just se muutaman kymmentä pistettä ylöspäin, mitä toivonkin, että se taisi olla tuossa 180 pisteen kohdilla, kun mä otin sen longin ja
suljin se 3 osassa tuossa, kun tultiin 20 pistettä ylöspäin ja 25 pistettä ylöspäin, että tuommoinen nopea treidi tuohon alkuun nimenomaan siitä syystä, että toi heilunta viime päivinä on ollut sen verran rajua, että nyt tuommoinen paljastus tulee 60 pistettä ylöspäin, niin se on ollut melkein niin kuin markkinan maksimirajaa, että mitä ollaan kerralla menty ylöspäin ja sen jälkeen mennäänkin 40 pistettä toiseen suuntaan, niin sai ainakin niin kuin ensimmäisen voitollisen treidin tuohon alkuun, niin siitä on hyvä lähteä rakentamaan. Loistavaa. Pienet aplodit tässä vaiheessa kaverille. Ensimmäinen voitollinen treidi saatu jo aikaisin, niin ei jääty ihan nollalle tämän päivän osalta. Haluatko Juho kertoa siitä sun treidaushuoneyhteisöstä, että minkä tyyppinen se on, että jos sä teet siellä ainakin kerran viikossa ihan näytät sitä sun treidaamista, niin onko se niinku semmoinen joku chattihuone vai minkä tyyppinen ratkaisu? Joo, siis se on niin kuin Discossa ompi oma niin kuin palvelin ja sinne pääsee ihan vapaasti liittymään, ei maksa mitään ja siellä nyt on päältä 200 ihmistä kaiken kaikkiaan löytynyt sinne ja siellä ihmiset oikeastaan jakaa omia kauppoja, keskustelua niin kuin, omista kaupoista tai näkemyksistä ja tälleesti. Ja sitten itse koitan luoda sinne aina jotain sisältöä, niin kuin esim. Mitä vaikka omia kauppoja, mitä on ottanut. Ja sitten viikoittain siellä pitää tämmöistä liveä aina aikataulujen salliessa sitten, mihin pääsee vapaasti sitten jokainen liittymään. Pelaatko sä ihan oikealla rahalla siinä? Mitä nyt on siellä live-kaupankäyntiä testannut ja käynyt, niin siinä ihan kävi niin kuin omalla pääomalla kauppaa. Joo. Et se on niin kuin periaatteessa se, mitä sä normaalisti treidaat itsekin, niin näytät vaan yleisölle. Joo. Ja pääsääntöisesti sen livet yleensä pitää silleesti, että pääpaino on siinä, että katsotaan, esimerkiksi maanantaina on live, niin katsotaan, mitä viime viikolla tapahtui, vähän niin kuin teknistä kuvaa ja sitten mitä omia näkemyksiä niin kuin tulevalle viikolle, että mihin ehkä viikon aikana voisi mennä ja pääsääntöisesti kahtoo noi pääindeksit eli S&P 500 ja Nasdaq-kompi niin kuin siinä pääpainona tai fokuksena itsellä. Näköjään ruudullakin sulla just SP500 siellä. Joo. Onko siinä joku tietty liike, mitä sä yrität ottaa kiinni tällä hetkellä vai odottelet? Tuossa niin kuin Jukka alkuun sanoikin, että tuossa nähtiin jo ennen avausta melkoista liikettä ylöspäin. Teillä oli kanssa näkemys, että saataisiin niin kuin nousua, mutta se vähän meni tuossa ennen avausta, tai niin kuin se liike meni jo, niin nyt vähän katsoo, että jatkaako tämä nousua vai lähteekö hinta ottamaan vähän liikettä alaspäin. Että tuossa on niin kuin itsellä tuossa näytöllä, jos sen saa. Se on jo siellä. Joo, yes. Esimerkiksi tuo 4600 taso, niin kuin siinä uskoisin, että jonkinnäköistä vastusta nähdään. Että sen paikkeilla on paljon ollut niin kuin noita myyntipaineista olevia häntiä ja se kanssa on tolleen psykologisena tasona selkeä. Että veikkaan, että jos sinne tasolle mennään, niin eikä sitä niin kuin selkeästi hajoteta, niin veikkaan, että siitä katsoo myyntitoimeksiantoa ja muuten sitten oikeastaan tässä odottaa, että tulisi jonkinnäköinen liike alaspäin, mistä voi sitten lonnia kahtoa. Et siinä ehkä tämän päivän näkemys. Tuli siellä just pari ilmoitusta, että sinne on joku sinne Discord-kanavalle tullut. Ehdottomasti ottakaa treidaushuone Discord-kanava haltuun. Ja oliko sulla sulla jotkut sivutkin, treidaushuone.com vai? Joo, nettisivut löytyy ja siellä on siis viikoittain julkaisen blogiin sinne niin kuin jotain aiheeseen liittyvää niin kuin hyvin niin kuin aloittelijaystävällisesti koitan sinne niin kuin jakaa tietoa ja vastaavaa, että se olisi niin kuin, saisi skenee niin kuin Suomessa isommaksi, mitä se niin kuin ulkomailla ompi niin kuin kuitenkin isompaa, mitä Suomi-tasolla, niin kyllä. Haluaisin sitä niin kuin tuoda sille vähän isommalle kansalle ehkä. Niin kuin. Arvokasta työtä teet. Me ollaan tässä Jukan kanssa yritetty muutama vuosi pungertaa. Se on kiva, että on niin kuin muitakin tullut
tekijöitä. Nyt tulee ehkä ekana mieleen Lari, kun sä oot sitä pitkäjänteisyyttä ja osakepoimintaa ja indeksirahastoja ja muuta niin kuin normaalisti mainostanut. Niin onko sä itse nyt kans täysin niin kuin treidauskelkkaan hypännyt siis sillä lailla, että myyt katsojille myös treidausta vai millaisia ne sun sisällöt? Joo, ja siis mä lähdin tänä vuonna, tai itse asiassa niin enemmän viime vuonna, kun oli niihin alaspäin menevä markkina, niin siinä kohtaa rupesi miettimään, että tässäkin voisi varmaan tehdä jotenkin sitä tuottoa täällä. Kyllä. Oma salkku kuitenkin suli aika vauhdilla viime vuonna. Mä muistan, että tein salkkukatsauksen YouTube-kanavalle ja oli silleen, että niin kuin joku 6 tonnia meni muutamassa kuukaudessa alaspäin ja sitten oli silleen, että ai kauhistus. Sitten sitä kautta rupesi niin kuin treidaamista tutkii vähän enemmän ja sitten tänä vuonna tosiaan sitä sitten pohtinut, mutta kyllä yhä enemmän fokus on pitkäjänteisessä sijoittamisesta, on enemmän tämmöinen niin kuin siinä ohessa ja sitten yrittää oppia vähän näitä asioita, vaikka niin kuin teknistä analyysiä, että se auttaa niin paljon myös siinä pitkäjänteisessä sijoittamisessa, että se on niin kuin, mikä itsellä on antanut motivaatio myös tutkia sitä lisää, vaikka ei tekisikään niin kuin aktiivista kaupankäyntiä. Se on jännä kyllä, että TA jotenkin tuntuu, että se on ehkä enemmän sillä lailla treidauspiireistä tuttu, että sitten jotenkin tuntuu, että ainakaan Suomessa niin se pitkäjänteeseen osakepoimintaan ja muuhun niin ei ehkä käytetä ihan niin ahkerasti, mutta sä oot kokenut, että siitä olisi nyt jotain hyötyä vai? Joo, siis kyllä ihan selkeästi graafeilla näkee niitä niin tasoja ja noi liukuvat keskiarvot varsinkin on semmoisia, mitä itse seurailee paljon ja just, että miten ne hinta käyttäytyy niiden ympärillä. Että ehkä enemmän just etsinyt ostopaikkoja, välillä miettinyt myyntipaikkoja. Mun sijoitussuunnitelmat tosiaan on aika pitkäjänteinen, niin myyntipaikkoja nyt ei niin paljon ole, mutta just, että miettii, että ostopaikkoja voisi olla ja että sitä kautta löytää niin kuin hyötyä siihen. Joo. Mites siinä ei vielä sitten Noobi Tradeaa haasteesta, niin ei se vielä, että jääkö se voitolle vai tappiolle siitä sen 12 viikon aikaa? No meillä oli 2 osaa, että se oli se demotreidaus ja sitten oikealla rahalla, niin siinä demohommassa mä jäin plussalle, se oli joitain prosentteja, mutta kuitenkin niin kuin jäin jonkin verran plussalle. Ja sitten siinä oikean rahankaan huomasi, että hermot oli vähän semmoinen niin kuin jännitti paljon enemmän siinä. Kyllä. Vaikka meilläkin oli tosi pieni summa siinä, mikä me pistettiin, niin siinä jäi sitten vähän tappiolla, mutta aika lailla siinä niin kuin plus miinus nolla tasoilla kuitenkin. Et yritin välttää niin kuin suurta riskiottamista siinä, että kuitenkin oli oma raha kiinni. Niin. Joo. No toivottavasti tänään pääset voitolla ulos tästäkin kisasta ja ehkä jopa voittajana. Mites täällä on nämä 2 konkaria, jotka nyt sitten on näissä kilpailutilanteissakin ollut aikaisemmin, mites teillä hermot, pettäisi ne näissä kilpailutilanteissa vaan vai onko silloinkin kun olette työkone tai töissä niin sanotusti, niin onko se silloin yhtä jännittävää kuin tämmöisessä tilanteessa? Tässä on ehkä oltu sen verran monessa kilpailutilanteessa jo, että ei tämä oikeastaan enää juurikaan jännitä, että tämä on oikeastaan aika mukava päästä treidaamaan tälleen usein treidaajan kesken, että usein se on semmoista vähän yksinäistä hommaa kuitenkin. Ja hauska näyttää sitä myös katsojille, koska harvoin päästään näyttämään ja siinä mielessä varmaan niin kuin ihan arvokkaita ajatuksia pystytään jakamaan tässä parin tunnin aikana. Et tosi kiva, että näitä nyt ollaan ainakin vuoden välein päästy järjestämään ja aina niin kuin, tänäänkin tietysti mukava merkkipaalu toi 200 jaksoa, mikä saadaan kasaan, niin aika loistava homma. Tosiaankin, jos katsoo mun ruutua, että mitä siellä nyt tapahtuu, niin kuten vähän oletettua, että toi markkinaliike ei ole hirveän suuri, että nämä on minuuttigraafit nyt, mitä tuossa on ruudulla ja nämä viimeiset 10 minuuttia ollaan menty ei yhtään mihinkään tässä noin 10 pisteen rangeissa Nasdaqissa, mikä tarkoittaa käytännössä, että markkina ei liiku yhtään mihinkään. Että hieman tylsän olosta niin kuin ennakoitu, mutta toivottavasti tässä saadaan jonkunlaisia liikkeitä tänään kuitenkin. Et välillä toi on justiinsa sillä tavalla, että jos tuossa niin kuin yli yön session aikana saadaan isompi liike jo ylös tai alas, niin silloin välttämättä markkina ei myöskään sen niin kuin varsinaisen session aikana juurikaan liiku joskus. Tai yleensä näin. Toki joskus saadaan niitä supertrendaavia päiviä, että markkina ei tee mitään muuta kuin menee yhteen suuntaan. Ja toki olisi kiva, jos tänään tulee semmoinen päivä. Mutta nyt niin kuin tämän viimeisen viikon perusteella ei kannata toivoa ainakaan liikoja sen suhteen, koska liikkeet on ollut niin pieniä. Niin semmoinen mukava korjausliike alaspäin olisi kyllä poikaa, että tätä pääsisi ostamaan muualta kuin päivän ja viikon ja vuoden huipusta.
Onko sulla, Kristian, vielä se trade kiinni siinä? Mä just hetki sitten laitoin kiinni. Taisi olla vähän huonokin laittaa kiinni, mutta olisiko mulla... Sekin tuli voitolla ulos kumminkin. Tuli joo, että... Loistavaa. Taisin jostain piirtää, mutta taisin jostain tuosta ja kutakuinkin näiltä tasoa. Jostain tolla lailla ostin ja olisinko mä tossa myynyt? Joku oli kysellytkin, että minkälaisia tuotteita te nyt olette ainakin ottanut tradeen, niin teillä oli ilmeisesti joku viputuote, missä ei varsinaisesti ollut viputuotetta, että se on ollut vaan semmoinen johdannainen johonkin nyt tässä tapauksessa ollut indekseihin ja ei ole ollut mitään. No sulla ei ollut ylimääräistä vipua, oliko sullakaan mitään siinä? Siis Kyllä, meillä molemmilla oli vipua siinä, mutta ei välttämättä ehkä sitä kaikista ärhäkintä vipua. Että jos laittaa tuon mun ruudun näkyviin, niin tuossa on vaikka toi tuote, millä mä otin kauppaa. Että toi muutama 100 pistettä tuolta Nasdaqin nykytasoilta on toi stop-loss-taso, missä toi lasketaan toi tuotteen hinta käytännössä. Eli ton tyyppinen tuote oli tuonne niin kuin longeille etittynä tähän alkuun ja shorteille sitten toinen vastaava tuote oikeastaan vähän lähempänä tällä hetkellä stoppitasoa toi shorttituote. Ja tosiaankin tässä Nasdaqissa on se, että yksi Nasdaqin piste vastaa aina 1 senttiä tässä tuotteen hinnassa, että se on aika helppo ymmärtää ja laskea, että kuinka toi sitten liikkuu toi tuote suhteessa tähän Nasdaqiin, että aina 1 piste vastaa 1 senttiä ja sitten toi noin 20 pisteen liike Nasdaqissa vastasi noin 20 sentin liikettä tuossa tuotteen hinnassa. Haluatko se juoksuttaa, katsojat ehkä haluaisi nähdä, miten se käytännössä toimii tuo tuotteen etsiminen, että jos sä nyt odotat siinä jotain tavallaan liikettä markkinalta, niin mitä kautta sä lähdet etsimään, että missä löytyisi sopiva tuote? Joo, tosiaankin, eli jos lähdetään hakemaan täältä muut viputuotteet kohdasta, varrantit, turbot ja minifutuurit, niin silloin saadaan kaikki eri liikkeeseen laskijoiden tuotteet esiin ja sen jälkeen lähdetään miettimään, että mitä kohdetuutta me halutaan treidata. Saattaa olla otetaan vaikka SP500, koska äsken oli toi Nasdaq tuossa esillä. SP500 ja sitten mietitään tuotetyyppi. Mä tykkään näistä Unlimited Turboista, koska ne on niin kuin helppo ymmärtää ja se on toi 1 piste vastaa aina 1 senttiä näiden tuotteiden hintojen muutoksessa, niin käytän täällä näitä yleensä ja sitten valitaan, että onko näkemys se, että markkina nousee vai se, että markkina laskee. Jos sanotaan vaikka, että näkemys on, että markkina laskee, niin valitaan toi shortti puoli noista Unlimited Turboista. Sen jälkeen mä yleensä järjestän ne stop-lossin perusteella järjestykseen ja jos kurkataan, että missä toi markkina itse menee, niin mennään tällä hetkellä tuossa vähän 4600 pisteen alapuolella, mikä tarkoittaisi sitten sitä, että haluaisin jostain tuolta 4600 pisteen yläpuolelta sen stoppitason, sanotaan 4650 voisi olla semmoinen aika turvallinen taso, että sinne ei varmasti ainakaan tänään mennä millään isolla piikilläkään. Että toi tuote voisi olla esimerkkinä aika hyvä tästä välistä. Tai sitten jos haluaa nappaa tuon Nordnet Markets-tuotteen tuosta, missä ei myöskään ole näitä välityspalkkioita, jos se toimeksiannon koko on yli 100 €, niin voitaisiin napata myös semmoinen tuote tästä. Siinä kun se stop-loss-taso, niin sehän tarkoittaa siis sitä, että se menee niin sanotusti knokkiin se tuote, eikö vaan? Eli se erääntyy sitten arvottomana. Että jos se nyt sattuisi, vaikka sanoitkin, että ei välttämättä menisi tänään, niin jos se nyt sattuukin sinne menemään, niin siinä vaiheessa sitten hävii sen panostetun summa, eikö vaan? Just näin. Eli se näissä Unlimited Turboissa on kanssa aika selkeä, että näissä on se tietty pisteraja indeksissä, jossa se tuote menee täysin arvottomaksi, että silloin häviää kaikki siihen sijoitetut rahat ja sen takia nämä sijoitetut summat kannattaakin olla niin kuin hyvin hallittuja sen niin kuin kassanhallintan suhteen, että usein tai niin kuin ylipäätänsä, jos tekee kauppaa vaikka vähän niin kuin isommalla tai normaalisalkulla, millä tänään ei nyt tehdä, vaan tehdään vähän pienemmillä summilla tässä näytösottelussa,
niin siellä isomman salkun puolella ne on sitten yleensä maksimissaan prosenttia ehkä siitä koko salkusta, mikä riskeerataan siihen yhteen tradeen, koska se koko summa voi mennä sitten taivaan tuuliin, jos se tuote pääsee erääntymään arvottomana. Että hyvinkin pieniä nämä positiokoot silloin, kun pelataan näiden viputuotteiden kanssa. Ja sitten totta kai mitä kauempaa sen stop-loss-tason ottaa, niin sen turvallisempi siis siinä mielessä, että on enemmän matkaa siihen, että se menee nolliin. Toki se tarkoittaa myös sitä, että se vipu on silloin pienempi, eli tuottopotentiaali ei ole ihan niin kova silloin. Nimenomaan riski ja tuotto menee siinä täysin käsi kädessä kyllä. Onko kukaan ehtinyt ottaa lisää tradeja? Meillä on nyt 2 konkaria ottanut jo voitollisia tradeja. Alkaako tässä uusilla kavereilla puntti tutista? Pitäisikö saada jotain aikaiseksi? Ei, mutta ei saa pakottaa muuten. Ei nimenomaan, se on just näin. Mulla on kohta -1,000 euroa täällä. Sitten lähden kotiin. Itkien täältä sitten niin. Aika kiva oli käydä. Meillähän on tällä hetkellä aika mukava tilanne täällä. Että meillä on nyt 2 treidalla, justiinsa nimittäin kävi toi tulostaulu tuossa ruudussa, niin huomasin, että kaikki treidaajat on tällä hetkellä voitolla. Noniin. Eli me 2 ja toiset ei ole ainakaan hävinnyt yhtään rahaa. Niin. Siinä mielessä ollaan niin kuin hyvässä tilanteessa. Sulla veden tällä päällä vielä. Voidaanko pysäyttää tähän? Niin. Haluatko Lari kertoa siitä sun mihin sitä säästäisi toiminnasta? Että sullahan on kaiken näköisiä somekanavia, missä sä tuotat erilaista sisältöä erilaisille kuluttajille. Joo, mä tosiaan tuotan videosisältöä sijoittamisesta yleisemmin ja lähtiin just siitä, että ei Suomessa turhan paljon näistä asioista keskustella, niin sitten mä ajattelin, että koitetaan puhua näistä vähän silleen ilman sitä ihme jargonia, mistä mä en itse sanonut mitään selvää silloin, kun mä aloitin sijoittamista seuraamaan. Niin YouTubessa pääasiassa ja sitten kaikki mahdolliset muutkin kanavat löytyy, koska nykypäivänä täytyy olla kaikkialla, koska kaikki käyttää jotain vähän eri kanavia, että joku on X:ssä ja joku TikTokissa ja joku YouTubessa, niin täytyy muistaa kaikkea pitää. Paljon sulla on Tubessa seuraajia tällä hetkellä? Siellä on joku vajaa 15 000 seuraajaa. No kyllä me 15 tonnia päästään tänään, eikö? Joo. Kaikki käy pistää nyt Larin kanava seurantaa, eli mihin sitä säästäisi? Totta kai 20 tonnia varmaan maistuisi kanssa. Joo. Ei kun hän vajaa 16 000, no mä mietinkin. Okei, no mut 16, jos päästään ainakin. Otetaan tavoite tällä illalla. Se olisi komea. Sulla, Kristian, koko ajan tapahtuu siellä ruudulla hirveästi. Klikkailet erilaisia kohteita läpi. Ettiskelen tässä nyt näistä mahdollisimman riskisistä osakkeista jotakin ei vaiskaan kartoitan vähän tätä tilannetta tässä markkinoilla. Sulla on aika sotkusen näköisiä. Varmaan ne tyypit, jotka on seurannut aikaisemminkin näitä live-treidauksia, niin sulla on kaiken näköistä käppyrää ja viivaa ja muuta siellä. Niin mitä sä niin kuin luet kaikesta tästä, mitä sulla vaikka nyt tässä näkymässä näkyy, niin miten sä luet tätä markkinaa näiden apuvälineiden ja indikaattorin avulla? Otetaan nyt joku järkevä juttu tänne esille, vaikka tuosta. Tältä ne näyttää, jos mitä sä näet? Siis kun tästä ei näe siis ei tästä mitään. näe mitään. Niin eikä sitä näin niin kuin katokkaan, että se homma menee sitten suunnilleen niin että tässä on nyt samat asiat esillä vähän lähempää. Niin, että sitten kun zoomaa sisään, niin se alkaa kun zoomaat sisään, niin täältä lähtee vähän se jo pois tavarasta ja vähän siitä jostain puolesta välistä homma näyttää tältä. Tämä on suhteellisen sotkusen näköistä, että jos tavallaan sotkusta, ehkä treidaa mattoman tyypin silmin kattoo, niin näyttää ehkä siltä, että on niin kuin ihan täyttä jargonia. Kyllä, mutta tätä kun on tehnyt vaikka 10 vuotta ja näitä kattellut, niin kyllä se silmä aika hyvin oppii siihen, että mitä sieltä katsoo. Koetko sä, että nämä on hyödyllisiä nämä kaikki tässä? Päällisin puolin kyllä. Että sinne ei ole jäänyt mitään ylimääräistä tai turhaa? Voi hyvin olla, mutta en mä tiedä, en mä siitä välitä, että siellä on ylimääräistä. Mutta kun ei ne yleensä, en mä sanoisi, että tälläkään näytöllisellä tässä on yhtään ylimääräistä viivaa nyt mulle. Että niin, että se on tavallaan se tyyli, millä sä teet? Joo, no mulla on värikoodattu, eli heikkoja tasoja on esimerkiksi, täällä on violetteja vaakaviivoja tässä pari kappaletta ja
heikkoja tasoja, joilla pitäisi olla jotain merkitystä. Ne tahallaan uppoo vähän tonne taustaan, eli niitä ei edes näe niin kovin hyvin, kun ei ole tarkoituskaan nähdä niin hyvin. Eli sä annat vähän niin kuin tämmöistä visuaalista apua siihen sun tekemiseen, että sitten sä näet jo suoraan, että kuinka vahvana sä pidät jotain tuki- ja vastustasoja ihan pelkästään jo sen värin perusteella. Joo, kyllä. Ja sitten esimerkiksi tässä on nämä valkoiset tasot, joka on jostain tärkeästä päivästä, kuten Nesteellä tulospäivästä, volyymipainotettuja hinnan keskiarvoja. Niillä tuppaa olemaan merkitystä. Minkä takia toikin viiva tuolla on, kun tuntuu, että hinta siellä on pari kertaa sieltä kääntynyt laskuun, niin en mä tiedä. Mun mielestä se on ihan tähdellinen olla siellä. Ja tässä mä oon piirtänyt laskevan trendiviivan ajat sitten kulkemaan tosta ja jostain syystä se tuossa tänään kääntyi siitä alaspäin. Sulla kun ei ole tämmöinen niin kuin minimalistinen ote tähän treidaukseen, voisi kuvitella, että sulla on himassakaan useampi näyttö. Tuolla nimittäin joku kyselikin tuolla kommenttiosiossa jo, että minkä takia treidaajille on annettu vain yhdet näytöt. Mä veikkaan, että sulla on himassa ainakin useampi. No, mulla on yksi lisänäyttö ja tämä. Okei, niin ettei sen enempää kumminkaan. No ei, mulla on tämä tossa ja kaupankäynti sitten toisella näytöllä. Joo. Enemmän mä sitten hakkaan alt-tabia ja control-tabia ja vaihtelen näyttöjä ja näitä aika paljon mulla perustuu siihen, että mä vertailen niin kuin graafeja, eli mähän vaihtelen aika nopeasti näitä osakkeita, että mitä mä pläräilen täällä läpi. Että jos yksi tyypillisimpiä niin kuin on, että jos mä haluan Nasdaqia treidata, Nassea, eli tätä Nasdaq Futuria treidata, niin tai jotain siihen liittyvää osaketta, niin mä selailen näitä aika herkeämättä, yleensä näitä isoimpia painavampia komponentteja, jotka mulla on täällä merkattukin tänne alas. Täällä näkyy nämä, tässä on noin 20-25 painavinta osaketta siellä indeksissä ja seurailen niistä ja aika paljon mulla semmoisia, sanotaan, että jos päiväkauppaa teen, niin teen sen perusteella niiden keskinäisten suhteiden ja muiden avulla teen sitten kauppoja, jos ei mitään niin kuin indeksitason isoja uutisia ole liikkeellä, niin se on semmoista tyypillistä osto- ja myynnin semmoista määrittämistä, joka on, en mä tiedä, jostain se vaan on pikkuhiljaa oppinut, että milloin joku voisi olla, mikä täällä yliperformoi tai aliperformoi, että mikä voisi olla vähän liian kovassa laskussa tai nousussa tai millä voisi olla potentiaalia sitten seuraavaksi. Niin. Tai mihin se indeksi on lähdössä. Että jos täällä alkaa näyttää, että osakkeista muutama iso tekee jotain liikettä, niin näyttää pohjaavan tai muuta, niin saatan sitten sen perusteella tehdä päätöksiä sitten tänne indeksin puolelle kanssa. Mutta niin, olin Juho sulta kysymässä, että minkälainen se sun treidaus tai sellainen perinteinen ja sellainen perustreidausstrategia tai sun niinku treidauspäivä näyttää. Et sulla on ainakin nyt tässä tämä ylimääräinen näyttö, sulla on näköjään kaupankäynti, härvelit siellä, että voit valita tuotteita ja sitten tässä päänäytöllä, mitä voidaan nyt streamin välitykselläkin seurata, niin tässä sulla on sitten näitä graafeja ja tukitasoja ja muita, niin onko tämä nyt, niinku, sulla on suhteellisen puhtaan näköinen tuohon Kristianin kuvaan verrattuna, että joo, muutamia tasoja siellä? Alkuun kun niinku aihetta alkoi opiskelemaan ja tälleesti, niin silloin ehkä tuli liikaa otettua kaiken maailman teknistä työkalua sinne ja oli niin kuin, ehkä liikaa sitä dataa tuli niin kuin etenkin siihen osaamistasoon silloin alkuvaiheessa. Mutta nykyisin niin kuin olen tykännyt pitää niin kuin silleen simppelinä ja cleaninä niin kuin ton näkymän, että oikeastaan pääsääntöisesti niin kuin kauppapäätökset on melko pitkälti niin kuin liukuvien pohjalta ja sitten miten nyt nuo kynttilät tai niin kuin kynttiläkuviot,
miltä ne näyttää, niin se on ehkä niin kuin, jonka pohjalta niin kuin kauppoja ottaa. Ja sitten jos käyttää jotain muuta teknistä työkalua, niin yleensä se on vaan vähän niin kuin pieni bonus siellä, että siihen sieltä, niin, että ei sinänsä niiden pohjalta ei kauppoja ota. Ja tuossa ehkä niin kuin, jos on vaikka aihe kiinnostaa tai aloittelija, niin helposti siinä vaiheessa tulee otettua niin kuin kaikki mahdollinen niin kuin työkalut ja tämmöiset niin kuin sinne. Ja sitten siinä voi olla tosi niin kuin mennä vähän sekaisin siitä, että mitä tämä data sanoo ja tälleesti. Niin helpompi aina niin kuin lähtee tai joku yksi tekninen työkalu vaikka mukaan tai opiskelee yhden asian ja sitten siitä lähtee niin kuin, okei, osaan hallita tämän, mitäs tähän lisäksi voisi olla. Että se on niin kuin selkeämpi. Niin, että yksi steppi kerrallaan periaatteessa. Jep. Ja tavallisesti niin kuin itsellä kaupankäyntipäivä, niin yleensä aina lähtee niin kuin isolta aikaväliltä niin kuin kohti pienempää aikaväliä, että sitten katsoo niin kuin isot linjat ekana, sitten menee pienempään ja sitten niin kuin ollaan lopuksi siellä minuuttitasoilla ja yleensä niin kuin katsookin tämmöiset oleelliset niin kuin tukivastustasot tai semmoista, mistä niin kuin voisi positiota avata, niin yleensä sitten ne on niin kuin esim. 5 minuuttia tai 10 minuuttia, että ne on vähän pidempiä aikavälejä, jolloin ne on myös niin kuin vahvempia ne tasot. Että jos katsoo vaikka liukuvia, niin kuitenkin minuuttitasolla esim. Niin niistä mennään niin kuin tosi helposti läpi niin kuin ylös ja alas, niin sitten yleensä niin kuin pidemmän aikavälin nuo liukuvat on kuitenkin vahvempia, niin sitten käyttää niin kuin silleesti, että ei välttämättä ihan minuuttitasolla, niin kuin, jos se minuuttitasolla vaikka osuisi liukuvalle, niin ei ota heti siitä kauppaa, vaan katsoa, että mikä se on vaikka 5 minuutin tasolla, että onko siellä joku niin kuin loogisempi paikka, jolloin tavallaan yhden tavallaan niin kuin indikaattorin avulla välttämättä, vaan että sitten kun osuu useampi tähti kohdalleen, niin jep. Joo. Sulla on liukuvia keskiarvoja siinä ainakin, ja sitten oliko se RSI ja MACD vai mitä se? Joo. Onko sä oot kokenut, että ne tuo jotain lisäarvoa sitten tuohon sun tekemiseen? No, ehkä niin kuin tuosta lähinnä just katsoo, että onko ylimyydyssä tai niin kuin yliostetussa tai ylimyydyssä tilassa toi. Ja toi MACD oikeastaan, se tuli aikoinaan niin kuin silloin kun aloitteli, niin tuli otettua käyttöön. Se on vähän niin kuin jäänyt sitten siitä, että sinänsä sen pohjalta ei tule niin kuin kauppaa otettua, että se on vaan pieni bonus niin kuin siellä, että siitä voi tsekata, jos on niin kuin monta muuta kohtaa näyttää, niin kuin, että ne on ok, niin sitten, että jos sekin näyttää samaa dataa, niin sitten se on niin kuin, niin se on vahvistava tekijä. Niin se on vielä vahvistava tekijä siinä, mutta ei sen pohjalta niin kuin sinänsä päätöksiä tee. Alkaako siinä olla sopivaa longimesta, että jos sulla oli siinä just ottamaan. Just ei sillä, että mä haluaisin vaikuttaa sun tekemiseen. Mä katsoin vaan sillä silmällä, että onko mahdollisesti tulossa tradea sinne. Eli onko sulla, Jukka, nyt sitten joku siellä heitit sormea pystyyn tämän? Joo, mä ajattelin, että tuossa voi kommentoida. Tuossa oli aika tylsä hetki tuossa heti avauksen jälkeen, että tuossa näkyy toi 6 minuuttia avauksen jälkeen ja sen jälkeen mentiin käytännössä niin puoli tuntia täysin sivuttain. Ja sitten kun tuo liike lähti, mä olin justiinsa totesin, että vitsi, että jos tämä ei niin kuin puolen tunnin aikana tästä niin kuin huipusta lähde ylöspäin jatkamaan, niin se varmaan lähtee alaspäin. Mä syötin toimeksiannon ja laitoin sen siihen hintaan, missä näin sen tuotteen silloin olevan. Se oli tämä minuutti. Ja se karkasi justiinsa multa. Et nyt kun sä oot niinku sentin tarkkuudella yrität ottaa sen entryn, ja kun tämä liike on ollut niin pientä, että sä et halua hävitä ylimääräisiä senttejä, jos se lähteekin itse asiassa tässä ylöspäin, niin kun syötät sen toimeksiannon, saman tien markkina lähti alaspäin, ja sitten jos sä et lähde juoksemaan sen perään, niin sä missaat sen treidin, ja nyt se missattiin. Niin eli sä olit ottamassa shorttia? Mä olin ottamassa shorttia. Joo. Mä ajattelin, että tämä luultavasti menee tämän ikään kuin
tämän rangein, minkä se aloitti, eli päivän alku tässä kun jenkkimarkkina aukesi, niin oli täällä, niin luultavasti menee tänne niin kuin rikkomaan tämän rangein alaspäin sen takia, että kaikki, jotka lähti tänään longiksi, niin niiden stopit on luultavasti täällä, niin siitä olisi saanut tosi makeen trade. Ne oli ottamasta kyllä pienemmällä summalla kuin aikaisempaa longia, koska tämä ei ollut lainkaan niin varma trade, mutta tästä olisi kuitenkin saanut varmasti saman tuoton kuin siitä ekasta tradeista, koska tämä oli paljon pidempi trade, minkä tässä olisi saanut napattua kiinni, että siinä mielessä nyt maksettiin hintaa siitä, että ei suostuttu maksamaan vähän korkeampaa hintaa sisään mennessä tradeen. Mikä siinä oli, että sulle tuli semmoinen fiilis, että toi lähtisi nyt valu alaspäin tuosta? Niin kuin sanoit, niin oli toi tylsä hetki, mutta mikä sulle kertoi tavallaan siitä, että markkina voisi lähteä näinkin ns-rajuun laskuun nyt? No se ei oikeastaan kertonut, että se lähtee varmastikaan niin kuin rajuun laskuun, mutta tässä periaatteessa markkinalla oli niin kuin paljon aikaa lähteä tekemään niitä uusia huippuja, ja kun se ei jaksa lähteä tekemään sitä, niin etenkin tässä ensimmäisen tunnin aikana se on todennäköisempää, että tulee tämmöistä niin kuin edestakaista liikettä, jolloin silloin kun ei jakseta rikkoa niitä huippuja ylöspäin, vaikka on aikaa yrittää tehdä sitä ja yritettiinkin tehdä sitä muutaman kerran tässä, niin silloin se todennäköisyys sille vastakkaiselle liikkeelle kasvaa joka minuutti käytännössä. Ja nyt niin kuin se alkoi näyttää siltä, että se ehkä niin kuin lähtee alaspäin, että nyt etenkin kun siitä tuli vielä näin raju liike alaspäin, niin harvittaa, että en lähtenyt siihen kyllä mukaan. No eikö tässä kannata nyt vaan odottaa sitten longipaikkaa, että jos markkina valahtaa tollain noin, niin... Niin, se on kysymys siitä, että minkälainen päivä meillä on tulossa. Joskushan meillä tulee niitä trendipäiviä, että se lähtee sillä ensimmäinen puoli tuntia, niin se voi melkein niin kuin laskea pois, koska silloin markkina saattaa heilua epärationaalisesti ja sen jälkeen se päivän varsinainen liike vasta alkaa. Että kyllähän tämä on niin kuin mahdollista, että tämä niin kuin trendaa alaspäin tästä eteenpäin. Nyt jos vaan peilaa sitä, että mitä tällä viikolla on aikaisemmin tapahtunut ja kuinka vahva toi niin kuin markkina tuolla pohjalla on. Että jos mietitään niin kuin päivägraafia ja katsotaan ruudulta, että miltä nämä päivägraafit näyttää. Tai oikeastaan voidaan katsoa myös näitä tuntigraafeja, jos katsotaan tuonne mun ruudulle, niin miettii tuota tuntigraafia. Eli täällä näkyy niin kuin tuolta tasan kuukausi sitten, niin alkoi tämä vahva nousu. Ja jos miettii, että mihin tämä 200 liukuva keskiarvo, joka ikään kuin sen niin kuin pidemmän aikavälin trendin tässä osoittaa, niin se on vahvasti nouseva ja siitäkin ollaan löydetty tässä viime päivinä tällä viikolla tukee, että käytännössä tämä niin kuin on niin vahva tämä markkina tällä hetkellä, että ei tätä hirveästi tee mieli shorttaa, mutta just se, että mihin asti tämä nyt käynnissä oleva korjausliike voi tulla, niin voihan se tulla tässä niin kuin vaikka 50 pistettä vielä alaspäin, että ei tätä viitti ihan puhtaasti ainakaan vielä sen perusteella ostaa, vaan että ollaan tultu alaspäin. Et yleensä saadaan tämmöinen nopea liike alas, niin jotta ne, jotka tämän nopean liikkeen ostaa, niin tarvitaan ehkä semmoinen niin kuin pieni konsolidaatio tai pieni pullback ylöspäin ja sen jälkeen vielä yksi liike alaspäin, jolloin saadaan ne liian innokkaat ostajat stoppiin ja sen jälkeen voidaan alkaa miettiä sitä, että jos se markkina kääntyisikin takaisin ylöspäin. Mutta seuraillaan, mitä tässä tapahtuu, että ei oteta turhaan tradeja vaan tradeja ottamisen ilosta, vaan katsotaan vähän, että minkälaista kuvioita tämä muodostaa. Että tällä hetkellä mun tekisi ennemmin mieli ottaa tähän niin kuin lyhyttä shorttia ainakin ennen sitä longin ottamista. Mä tuossa Kristian kattelin samalla, kun kuuntelin Jukan juttu, että sulla oli ainakin jotain toimeksiantoa. Menikö se ihan sisään asti vai oliko mietinnän tasolla? Mitä siellä tapahtuu? Mietinnän tasolla oli tuossa toimeksiantoa ja nyt harkitten tässä, laitanko kiinni Nasdaq longia. Ostin tuolta tasolta suunnilleen 16.122 tai jotain. Ja kattelen, että onko toi nyt, se on tuommoisella volyymihyllyllä tuossa. Kerroksä vähän, että mikä toi volyymihylly on? Joo, eli mä otan tuosta pikkusen timeframea, eli muutan, niin näkyy ehkä selkeämmin. Eli täällä on kello 11, täällä on tämä mun osoitin tuolla vähän vasemmassa laidassa 11.50-13.50
Eli 4 tunnin ajan Nasdaq-futuurit on tehty kauppaa tuolla samalla hinnalla käytännössä koko ajan, just tuossa 1.20 tasoilla ja nyt se on aiheuttanut tähän sitten paljon näille tasoille ehkä täältä ylhäältä päin tullessa niin kuin tukee ja toisaalta jos alaspäin tästä mennään vielä, niin siitä voi olla sitten uudestaan vaikea päästä läpi ylöspäin. Eli niin, se eli hylly näkyy tässä sitten volyyminä tässä näin päin tuolla ja nyt sieltä tultiin läpi, jolloin mä taidan laittaa tosta kiinni ton, jos se ei siitä saman tien. Vähäsen aikaa pitää katsoa aina, että se hinta ettei se on feikki breikki niin sanotusti, että nyt vähäsen saattaisi näyttää siltä, joo. Mutta tässä on nyt se ongelma, eli kun siitä breikattiin tuossa justiin, aika hyvin tuli livenä nähtyä tämä nyt minuutin kynttilöillä, niin lähdettiin breikkaan sitä volyymihyllyltä tänne alaspäin, mutta siitä on tosi vaikea sitten, kun on se tehty, niin päästä takas voidaan vielä päästä, mutta sitten läpi yläpuolelle on usein vaikea sitten päästä, kun se tulee tämmöinen niin sanottu SR-flip, eli support resistance flippi, eli siinä tuesta tulee vastus. Niin, vanhasta tuesta muodostuu uusi vastus helposti, mutta nyt tosiaan maltoin oli hyvin lähellä, että laitoin kiinni tässä, oli jo hinnat ja muut laitettu tonne valmiiksi, mutta vaikuttaisi, että se vielä taistelee tuosta itsensä ainakin uudestaan sahaamaan tälle alueelle. Saa nähdä mitä käy. Nyt. Mulla on longi ollut tässä hetken aikaa, että täytyy katsoa mitä siinä käy. Mun mielestä yksi parhaita keissejä olisi se, että se hinta jäisi tähän nyt tämän vahvan kynttilän jälkeen nyt sahaamaan tähän 1.15-1.20 alueelle hetkeksi aikaa, että olisi siinä nyt vaikka seuraavat 10 minuuttia vähintään. Mielellään vähän kauemmin, niin sen jälkeen usein se on sitten mahdollista päästä siitä volyymihyllyltä läpi, mutta jos se tässä hyvin nopeasti lähtee takaisin, ei pysy siinä, niin sitten se on vähän huono keissi, että sitten täytyy odottaa vielä alempia hintoja. Tässä vaiheessa olisi varmaan hyvä täräyttää pikku mainoskatko, eli käydään katsoa vähän meidän sponsoria Nordnet Marketsia tässä välissä. Mitäs sulla, Laari, siellä tapahtuu? No, mä oon tässä. Ja sä oot seuraillut siellä? Teslaa nyt lähinnä seuraillut. Tuolla oli Bitcoinkin tippu alemmas, mutta Tesla ehkä löytyy vähän paremmin tuotteita tähän, mutta se on aika sivuttaisliiket mennyt. Ja sitten tästä tulee just se vaikeus ehkä tälleen aloittelijana, että just, että missä kohtaa sitä sitten lähtisi, niin kuin just, jos yrittäisi tässä välissä tehdä jotain longia tai shorttia, niin se on, että ei. Niin, eli sulla on ideana se, että nyt kun se on tullut tähän tukitasolle hengailemaan, että se ponnahtaisi ylöspäin siitä. Niin, että jos se ei mene nyt tästä enää alas, niin jos nähtäisi edes vähän jotain nousua. Täällä on tosiaan, näkyy tuossa toi tukitaso, jos mennään tuonne pidemmällä graafilla, me nähdään, että siellä on siis pidemmältä ajalta tämä laskeva trendi, niin ollaan testaamassa siinä ympärillä ollaan nyt pyöritty tämän pörssipäivän aikaa. Et käytännössä
sivuttaja ollaan menty sen jälkeen, kun avattiin, että tuolla yli prosentti tultiin niin kuin pre-marketissa, mutta nyt sitten taas ollaan menty vähän ees taas. Mutta lähinnä just näitä liukuvia itse kattoo, että niistä, ja nyt se just lähtee. Ja sit just, että kun täällä oltiin aiemmin just tuosta 200 liukuvalta pompattiin ylöspäin, että joskus se tälläkin kertaa sitten. Sanoit, että puhuit äsken tuosta Bitcoinista. Onko sä niinku kryptojen kanssa oot puljennut kanssa? Niin Joo, mä oon tuolla Bitcoin-keskuksen kanssa tehdään yhteistyötä ja sitä kautta varsinkin tutustunut vielä lisää kryptoihin. Ja se on itse asiassa ollut aika semmoinen iso, mikä on tuonut tätä teknistä analyysiä kanssa paljon enemmän, koska siellä kryptoskeneessä niin tekninen analyysi on paljon enemmän läsnä kuin jossain niin kuin perussijoittamisessa, niin ehkä se oli myös se, mikä itsellä vielä toista sitä esiin. Mikä näkemys sulla tällä hetkellä, että jos niin katsotaan Bitcoinin graafia, niin... Juu, no onhan se nyt aika mukavaa seurattavaa ollut tässä viimeiset viikot, että ollaan aika pystysuoraan vaan noustu tuolta, mikä toi on lokakuun alkupuolelta. Ollaan tultu ylöspäin. Nyt se on pysähtynyt tosiaan tuohon 38 000 kohdalla, missä ollaan nyt pari viikkoa käyty testailemassa, mikä on itselläkin nyt, mitä niin kuin tässä seurailen, että josko se nyt tänään pomppaisi siitä ylöspäin, mutta tämä voi olla sellainen asia, mikä tapahtuu ensi viikolla tai pari viikon päästä tai sitten tästä lähdetään alaspäin, että se on vähän kanssa semmoinen, pitää olla sitä aikaa odotella, että mitä tuossa tapahtuu, mutta jos zoomailee vielä vähän ulospäin, niin 38 jälkeen, niin siellä olisi ihan tilaa pompatakin, että mä luulen 40 tonnin paikkeilla toki tulee, se on aina semmoisia, noi tasalukemat on semmoisia psykologisesti, missä porukkaan, että nyt on 40 tonnia tai 30 tonnia tai mitä ikinä, niin lähtee myymään tai ostamaan. Mutta näkisit, että nyt jos se breikkaa, nyt sulla oli toi taso piirretty tuonne vastukseksi, niin että jos se siitä lähtisi, niin sitten 40 jos seuraava tavallaan kerros, mihin ehkä voitaisiin lyhyemmälläkin aikavälillä pompata ja sen jälkeen taas sitten olisi latu auki vai? Niin, että kyllä se jo 40 tonnia on varmaan siinä ympärillä, siinä on vähän, niin kuin huomaan, että täällä on tapahtunut tuossa. Kyllä. Niin siinä 40, kyllä se nyt 40 läpi pääsemiseen tarvitaan sitten jo vähän lisää, mutta toki tässä on nyt näitä ETF-uutisia ja halvingia on ensi vuonna ja kaiken näköistä, että kyllä se niin kuin, semmoista niin kuin positiivista sentimenttiä kyllä löytyisi nyt tulevan niin kuin vaikka puolen vuoden aikana. Mutta toisaalta myös samaan aikaan odottelee vähän jotain korjausliiket, koska tosiaan ollaan tänä vuonna noustu ihan sairaan paljon ja viimeisen parin kuukauden aikaa varsinkin niin aika pystysuoraan vaan. Täytyy vähän tässä vaiheessa tiisata. Me itse asiassa kuvattiin jo etukäteen Jukan kanssa yksi Bitcoin-jakso Traders Clubia varten. Meillä on se tulee nyt 2 viikon päästä, joo. Mä käyn vähän pyörähtää lomalla, niin sinne on valmiiksi yksi jakso pistetty tuuttiin, niin ehdottomasti jos Bitcoin kiinnostaa, niin 2 viikon päästä Traders Clubissa enemmän juttua siitä. Mitäs Juhola siellä tapahtuu? Onko sulla tradeja tullut otettua vielä? Yksi kauppa tuli otettua tuossa tämän punaisen kynttilän kohdalla, mutta tämä nyt alkaa näyttää aika heikolle sen osalta. Eli otitko se longitradeja siinä? Joo. Aika pienellä tai tosi pienellä positiolla. Ja tässä oikeastaan, mikä tämä punainen viiva näkyy, niin lähinnä oikeastaan katsoa, että mennäänkö siitä läpi, että jos siitä lähdetään liukumaan tuonne alemmaksi, niin sitten vaikka että sulkee ton position sitten, mutta katsoo nyt, miten sille käy. Eli mikä siinä oli idea sulla, että sä otit longia, niin sieltä tuli tää liukuva sininen keskiarvo ilmeisesti ja ajattelit, että jos se siitä ponnahtaisi ylöspäin. Joo, mutta se jatkaa siitä laskua ja ei kovin vahvalle siltä osin näytä nyt. Tämä ainut oikeastaan, mikä tässä, jos tänne näkisi, tulisi niin kuin isompaa häntää tänne pohjalle, niin sitten lähinnä odottaisin, että tästä nähtäisi joku pomppu tänne ylöspäin. En tiedä, jaksaisiko se nousta ihan tonne huippuun asti, mutta ainakin jonkinnäköinen pomppu ja sitten siitä ehkä saattaisi laskea takaisin alaspäin, mutta se on ehkä tässä niin kuin lähiminuuttien semmoinen näkemys. No oliko se niin, että sä nimenomaan indekseillä oot treidaillut? Onko sulla ollut jotain muita lempparikohteita? No S&P 500 on niin kuin se
pääfokus. Nasdaq on sitten niin kuin toinen, että ne on niin kuin semmoiset aktiiviset ja no sitten Bitcoinissa tulee sitten välistä otettua jotain niin kuin Swin-tyylistä kauppaa ja jokunen vuosi taaksepäin oli sitten enemmän kävi niin kuin just Bitcoinilla ja altcoinilla kävi niin kuin sille aktiivisempaa kauppaa, mutta sitten fokus meni just tuohon indeksipuolelle, että siellä se on omalla tavalla selkeämpää se, koska tiedät milloin aukeaa jenkit ja tiedät sen ns. Milloin on se tehokkain aika niin kuin olla siellä. Mutta sitten just Bitcoinissa ja noissa, kun on 247 auki, niin siellä jos tulee vaikka keskellä yötä joku uutinen tai jotain, niin niitä on silleen hankalempi hyödyntää, että pitäisi olla 247 sinne sitten katsomassa. Niin indeksit on silleen ehkä selkeämpiä niin kuin päivän sisäiseen kauppaan niin kuin oman niin kuin kokemuksen mukaan. Sullakin selkeästi tekninen analyysi on vahvasti mukana tuossa tekemisessä. Mitä muita tämmöisiä niin kuin työkaluja sä käytät? Varmaan jotain makroa seurailet ja muuta. Joo, no siis niin kuin, lähinnä tämmöisiä isoja niin kuin talousuutisia niin kuin tulee katsottua, että onko sitten vaikka EKP jotain päätöksiä tai Fedi tai vastaavia niin kuin tämmöisiä tietenkin tulee aktiivisesti katsottua ja ne sitten tietenkin isosti vaikuttaa sitten, jos tietää, että joku uutinen tai julkistus on tulossa niin kuin tiettynä viikonpäivänä, tietty kelloaika, niin sekin on semmoinen, että tietää olla esim. Että ei ole mitään positioa auki siihen aikaan, koska siellä saattaa liike olla sitten ylös tai alaspäin. Niin, tai sitten jos on positio auki, niin sitten on siinä stopit ja kaikki niin kuin tiedostaa sen, että siellä saattaa tulla sitten tosi iso liikettä. Et silleen tulee niin kuin kokonaiskuvassa taloutta niin kuin sille aktiivisesti katsottua, että tietää lähinnä se ison kuvan. Ja etenkin just tuommoisia uutisia vastaavia sitten tulee niin kuin hyödynnettyä, etenkin jos tietää, että joku julkistus on tulossa, niin siitä kanssa saa sitten näkemystä niin kuin, ihan niin kuin päivän sisäiseen kauppaan kanssa. Mistä sä oot, Lari, lähtenyt opiskelemaan tätä treidaamista, kun sä sanoit, että ainakin niin kuin kryptomaailmassa jengi käyttää teknistä analyysiä ja näin, niin ilmeisesti, tai no, miksei kukaan nyt lähtisi nettiin etsiä, mutta nykypäivänä, mutta mitä kautta sä niin kuin lähit niin kuin etsimään sitä tietoa? Varmaan totta kai kaikki Traders Clubit katsottu ja joka kirja luettu ja näin, mutta mitä niin kuin tavallaan muita tämmöisiä pro-tippejä ehkä semmoisille, jotka haluaisi aloittaa tai kokeilla? Niin, en mä tiedä, se on ehkä se, että kun syventyy johonkin yksittäisiin sijoituskohteisiin ja lähtee niin kuin ihan vaan esimerkiksi TradingView-graafeja katsomaan, niin sieltä jotenkin vaan pikkuhiljaa, sit kun tarpeeksi syventyy johonkin yksittäiseen kohteeseen, se oli ehkä itsellä, mikä niin kuin otti alkuun, että ottaa niitä muutamia, mitkä kiinnostaa niihin ja kattelee just varsinkin graafeja, mutta sit auttaa just se, että sit kun sä oot innostunut jostain yhdestä jutusta, niin sitten sä rupeat sitten googlailemaan sitä ja sitten tulee erilaisia, on siellä treidaajia tai pitkäjänteisiä sijoittajia ja ne keskittyy tietysti vahvasti siihen niin kuin yhteen juttuun, niin sieltä löytyy sitten aina pikkumurusia eri suunnasta ja kun seurailee aktiivisesti just X tai Twitterissä ja just Traders Clubia ja muita tällaisia niin kuin säännöllisesti tapahtuvia juttuja, niin kyllä se niin kuin pikkuhiljaa, mutta se on nimenomaan pitkä työ kyllä. Toki kaikki kirjat ja kurssit ja muut niin aina niin kuin boostaa sitä oppimista. Kyllä niitäkin kannattaa katsella. Täällä on joku ihan kysynyt, että mitä Lari tekee tuolla? Haluatko sä itse henkilökohtaisesti vastata tähän? Mitä sä oikein teet täällä? Samaa mä tässä mietin. Tästä yritän jotain tradea täältä löytää, mutta tosiaan tänä vuonna vähän yrittänyt aloittaa tätä tradeaamista. Vissiin tänne tarvittiin joku tämmöinen vähän aloittelevampi henkilö näyttämään, että tämä on oikeasti tosi vaikeaa, mitä nämä ammattilaiset tekee täällä mun ympärillä. Se on kiva, että me saatiin sut tänne, koska täällä on just ehkä, kun on näitä tämmöisiä konkareita, niin helposti menee ehkä vähän liian syvään päätyyn. Että sit sä tuot sitä vähän niin kuin ehkä lähestyttävämpää näkökulmaa tähän koko treidaushommaan mukaan. Joo, toivottavasti yleisö on samaa mieltä. Kyllä mä uskon. Onko sulla vielä mitään treidiä tullut sinne? No ei, kun tuossa kun sä aiemmin keskustelit, niin Tesla pomppasi tuosta aika mukavasti, että mun piti siitä longiin lähteä, mutta sitten kun sä puhelit munkaan siinä samaan aikaan, siis niin mä meni ohi. Sori. Pitää ottaa vähän jarrua siinä vaiheessa, huomaa, että siellä on joku tilanne päällä.
Toivottavasti mä en ole muiden treideihin vaikuttanut ainakaan negatiivisesti. Mitäs muita? Joo, täällä on tosiaan, mä lueskelen täältä puhelimesta tätä live-chattia, mikä tässä meillä striimissä on, että jos jotain kysyttävää on, niin ilman muuta saa pistää kyssäreitä, niin mä sitten ihan täysin mielivaltaisesti valitsen täältä omia suosikkikysymyksiäni sitten kysyttäväksi. Tuossa joku kyselikin, että mikä tilanne. Meillä todennäköisesti tässä nyt ihan muutaman minuutin aikana pyörähtää toi scoreboardi tai tällainen jonkinnäköinen nauha tuossa ruudulla, niin tiedetään, että kuka johtaa tällä hetkellä. Ihan loppupuolella ei näytetä, että kuka johtaa, että saadaan vähän jännitystä sinne loppupuolelle, mutta noin aina puolen jälkeen ja tasan jälkeen niin tulee suurin piirtein noin tietoon. Sulla on, Jukka, joku ainakin toimeksiannon tekeminen näytti olevan siellä. Mitäs siellä tapahtuu tällä hetkellä? Joo, tosiaankin niin kuin sanoin, niin tämä vahva lasku, niin ennemminkin haen sitä shorttipaikkaa, niin kuin näkyy, niin tämä ei ottanut minkäännäköistä pullbackia oikeastaan ylöspäin. Mä olisin halunnut tästä niin kuin semmoisen mukavan 15-20 pisteen pullbackin ja sen olisi voinut shorttaa alaspäin. Nyt se oikeastaan tuli ensimmäistä kertaa se parikymmentä pistettä ylöspäin, niin mä shorttasin justiinsa tästä viimeisen minuutin kohdalta. Ja katsotaan, että nyt loppupeleissä myös tämä liike yli 100 pistettä alaspäin, mikä me nähtiin, niin tämän viikon niin kuin rangeihin nähden, niin se on ollut aika maksimeissa jo, että katsotaan, jos tämä ottaisi vielä yhden legin alaspäin. Sen jälkeen voi alkaa miettiä jo sitä longipuoltakin ehkä, mutta tässä on nyt korkea mahdollisuus siihen, että tämä päätyy nopeasti stoppiin, jonka otan kyllä, jos tämä lähtee valumaan ylöspäin. Mutta koitetaan nyt tätä shorttia tähän ensimmäiseen kunnon pullbackiin tässä vahvassa liikkeessä alaspäin. Tuossa äsken näkyi vähän tilannetta tuossa ruudulla. Siellä oli lepikkö johti edelleen pienesti. Ei ole vielä niin kuin mitään tuhansia euroja tehty tuottoa todellakaan, vaan no niin, nyt sinne saadaan itse asiassa toi tilanne, että mitä on tapahtunut. Mä oletan, että Juho ja Lari ei ole hävinnyt kaikkia rahoja. Joo, kyllä. Eli nämä on näitä niinku voitettuja tai tuottoja, mitä on tehty. Eli Kristianille reilu 10, Jukkalla noin 35 euroa ja sitten Larilla ja Juholla ei ole vielä tapahtunut mitään siellä. Mutta kiva nähdä, että ei ainakaan kukaan ole tappiolla hirveästi tässä vaiheessa. Olisi vähän kiusallista, jos joku olisi polttanut koko kassa jo tässä vaiheessa. Alkoiko se Juhon trade näyttää paremmalta? Otiko se sen pois jo vai? Edelleen auki pidän että tuossa se näyttää, että se saa tuolta tuommoista ostopaineesta niin kuin olevaa häntää tonne, niin nyt lähinnä ootan, että siitä tulisi joku liike ylöspäin, jossa sen saisi pois ton kaupan, mutta jos se nyt alkaa näyttää, että se jatkaa alaspäin, niin sitten suleen. Saiko se just tuossa sinisellä liukuvalla keskiarvolla otettua sen treidin sisään vai? Se oli tämän ekan punaisen kynttilän kohdalla, että se siitä vielä jatko ja mä olin valmiina sulkemaan sen tuossa toi sininen viiva 50 liukuva, niin sen alla sulen, mutta se nyt näyttää, että sinne tuli tuommoinen ostopaineesta oleva kynttilä, niin nyt vähän antaa olla ja odottaa, että mihin suuntaan toi tuosta lähtee. Toivottavasti pomppaan. Saat sinäkin voitollisen trade. Siellä Jukka tekee kauppoja taas. Menikö ihan toteutukseen nyt jotain ilmeisesti meni? Mitäs siellä tapahtui? Se lähti just ylöspäin niin kuin pelkäsit. Joo, niin kuin sanoin, niin tämä on ollut tässä viime viikkoina vähän tämmöinen trendi, että sit kun se markkina kääntyy, niin se vaan lähtee minuutti toisensa perään siihen toiseen suuntaan, eikä oikeastaan hirveän hyvin kunnioita oikeastaan. Tuossa näkyy paremmin minuuttigraafilla toi 20 EMA on yleensä semmoinen, josta välillä saadaan niitä hyviä liikkeitä silloin, kun ensimmäistä kertaa osutaan siihen, mutta tämä vahva liike, mikä saatiin jo yli 100 pistettä alaspäin, niin ainakin vaati pullbackin vähän korkeammalle
nyt tällä hetkellä, jos katsoo tätä, niin mä suljin sen shorttitreidin tänne ihan huippuun. Että, niinpä tietysti. Katsotaan, mitä tässä tapahtuu. Mutta hyvä näyttää nyt näitä tappiollisiakin tradeja, että ei ole ainakaan pelkästään onnistuneita. Joo, ja nyt taas jälleen niin kuin 60 sekuntia myöhemmin tämä trade näyttäisi erittäin hyvältä. Taas niin kuin voiton puolella ja ennemminkin lähempänä profit targetteja kuin stop lossia. Treidaaminenhan ei tosiaan ole pelkkää rallattelua ja voittoja, vaan että tappiot kuuluu asiaan. Miten sä Juho käsittelet yleensä? Me ollaan ehkä Juka ja Kristianin kanssa live-treidauksissa ennenkin puitu tätä aihetta, mutta miten sä käsittelet tappioita? Onko se ihan täys kone vaan, että sä täysin tunteetta vedät tuolla koneen ääressä vai miten se niin kuin menee? No kyllähän siihen aina niin kuin vahvasti tietenkin tunteet on osana ja etenkin silloin alkuvaiheessa tai niin kuin aloitellessa se on niin kuin isompana tai se niin kuin tuntuu se vaikutus isompana. Kyllä. Mutta sitten vuosien mittaan sitä niin kuin oppii käsittelemään niin kuin silleen ammattimaisesti ja etenkin jos on niin kuin alkuvaiheessa saattaa vähän ottaa liian isoja positioita tai vastaavaa, jolloin jos tulee niin kuin isoja tappioita, niin se sit voi olla niin kuin psykologisesti niin kuin tosi niin kuin haastavaa. Mutta niin kuin esimerkiksi nykyisin, jos tulee vaikka isompi tappiollinen päivä tai niin kuin useampi tappiopäivä niin kuin putkeen, niin sitten pitää vaikka päivän tai 2 päivää tai tällaisesti niin kuin kokonaan taukoa, ettei niin kuin me koita sitten niin kuin heti mennä käymään kauppaa ja niin kuin, vähän niin kuin kostamalla saada niin kuin ne voitot tai ne niin kuin tappiot takaisin. Että siihen jos sitten ajautuu, niin sitten todennäköisesti tekee vain niin kuin huonoja päätöksiä ja tekee vain niin kuin lisää tappiota. Mikä on semmoinen niin kuin isoin tai pisin tommoinen turskaputki sillain, että mitä sä oot joutunut kokemaan ja mistä sä oot päässyt pois? No veikkaisin, että ne ehkä jotain viikko voi olla vaikka tappiollinen tai 3 päivää tai tämmöistä. Se alkaa syömään ja miestä sitten, jos on monta päivää putkea ottanut takkiin vai? Jep, mutta siinä sitten yleensä niin kuin, jos asettaa itselleen tietyt säännöt tai semmoista niin kuin, kuinka paljon voi tappiota tehdä päivässä tai viikossa tai tiettynä ajanjaksona, niin sitten siinä kun muistaa vaan niin kuin olla kiinni siinä tai pitää kiinni sitä säännöstä, niin se siitä helpottaa. Ja sitten siinäkin niin kuin isompana pitäisi muistaa katsoa sitä niin kuin kokonaiskuvaa, että no nyt oli tappiollinen viikko, mutta miltä vaikka tämä kuukausi niin kuin näyttää kokonaisuutena tai viimeistä 2 kuukautta tai tällaisesti. Että niin, että mieluummin iso kuva olisi plussan puolella kumminkin. Niin, jep, että tässä kuitenkin pakosta tulee jokaiselle jossakin vaiheessa tappioita, isoja tai pieniä, että niitä ei voi kuitenkaan välttyä, että se on vaan pakko opetella niin kuin käsittelemään ne sitten ne tappiot. Ja alkuun ne niin kuin mahtaa tuntua just silleen tosi haastavalta tai semmoiselle, mutta sitten kun niitä kokee, niin sitä alkaa oppimaan, että voisiko tätä niin kuin alkaa ajattelemaan silleesti niin kuin fiksusti, eikä ne niin kuin tunteet enää sitten niin isosti ole siinä mukana. Niin ja kyllä niistä niin aina oppii jotain. Jep. Miten sä, Lari, kun sä sanoit ainakin, että tekninen analyysi on semmoinen, mitä sä oot nyt pystynyt hyödyntämään sijoittamisessa ja sitten kun sulla on ehkä enemmän just se pitkäjänteinen sijoittaminen, osakepoiminta on ollut ehkä normaalisti se sun juttu, niin onko sä pystynyt jotain muuta sijoittamisesta viemään treidauksen puolelle tai treidauksesta sitten taas tänne niin kuin pitkäjänteiseen sijoittamiseen? No ehkä itse asiassa just tämä, mistä Juho keskusteli, että tuommoinen niin kuin toi oman niin kuin mielen maailman ymmärtäminen ja se, että se, niin kuin just, että kun viime vuonna tehtiin niin paljon tappioa siellä monissa osakkeista, ei tehty tappioa, vaan itse asiassa vaan laskettiin, kun tosiaan pitkä salkku, niin en mä mitään myynyt, niin siinä kohtaa jotenkin se, että ymmärtää, että mun oma strategia on tosi pitkäjänteinen ja sitten lähtee enemmän vaan tutkimaan niitä, että minkä takia mä oon näihin sijoittanut ja yrittää vahvistaa itselleen sitä tunnetta, koska siinä voi helposti mennä siihen, että tämä vaan laskee. Et esimerkkinä nyt vaikka tämä Coinbase, mikä on nyt tosiaan noin $130 ja vuoden alussa, kun vähän zoomaillaan taaksepäin, niin se on siis pohjissa ollut noin $31.
Ja mä oon tätä itse omistanut jostain viime vuoden $180 asti. Ja siis sit matkan varrella ostellut, kun tultiin alaspäin ja ostanut just halvimmillaan tuolla $30 päällä. Ja just vaan ymmärtänyt, että minkä takia se laskee ja sit välillä käy tälleen ja välillä ne pysyy siellä alhaalla. Niin se on totta. Onko sä ollut nyt koko ajan mukana tuossa Coinbaseissa, kun se lähti tuohon nousuun vai? Joo, nyt mä otin ekan kerran vähän voittoja siitä kotiin itse asiassa eilen, kun nähtiin tuo 7% nousupäivä. Joo. Ja kun mulla tosiaan oli siellä aika korkealla ostettu niitä, niin sai silleen sain otettua vähän siitä voittoa kotiin, mutta jätin sinne tosiaan nyt puhuttiin, niin Bitcoinilla on ihan potentiaali tässä seuraava vuoden aikaa, niin kyllä Coinbase tulee olemaan myös semmoinen, mikä hyötyy, jos kryptomarkkinoilla nähdään jotain nousuun. Onko se sillain, että sä pyörität just tommosia osapositioita, että jos sulla on tämmöinen, vaikka sanotkin, että sulla on pitkä salkku, mutta pyöritätkö siellä sitten semmosia vähän sähäkämpiä kauppoja, että ei nyt ehkä välttämättä päivätreidausta, mutta tämmöistä just, että välillä kotiuttaa ja ottaakin vähän lisää backia välillä ja veivaa sillä edestakaisin jollain vähän lyhyemmällä aikavälillä kuin vuosien aikakaava. Joo, mulla on vähän silleen pari salkkua tai sille, että mulla on se pitkä salkku ja sitten siellä on niitä osakepoimintoja, mitä vähän miettii lyhyemmällä aikavälillä ehkä enemmän. Vaikka pääasiassa yrittää poimia niitäkin pitkään salkkuun, niin sitten kuitenkin ajattelee, että voi ottaa sieltä vähän voittoja kotiin ja viedä niitä sitten sinne indeksirahastoihin. Ehkä niitä voittoja, mitä sitten onnistuu saamaan ja sitten kun saa tappioita, niin sitten sinne indeksirahastoihin laitetaan vähän vähemmän rahaa. Niin. Onko se Jukalla taas joku kauppa meneillään? Okei, ei ole. Kaveri pudistelee päätä. Mä vähän hämäsit. Siellä on jotain kauppaikkunaa auki. Mutta sulla on joku idea ilmeisesti kumminkin vai? Joo, kyllä mä sinällänsä katselen, että jos tämä ei lähde trendaamaan vahvemmin alaspäin, niin ennemminkin haluan ostaa jossain vaiheessa markkinaa. Se voi vaan olla toki, että kun meillä on tässä lyhyt aika, että meillä on tunti enää jäljellä, että tämä menee tästä tunnin sivuttaa ennen kuin se lähtee sitten loppupäivästä siihen nousuun. Usein etenkin nämä kuukauden loput silloin, kun on ollut vahva kuukausi, niin tuppaa olemaan nämä kuukauden viimeiset päivät aika vahvoja ja tänään kuukauden toiseksi viimeinen päivä. Ja muutenkin niin kuin todettu, niin Nasdaqhan teki tänään tuon vuoden huipun, että siinä mielessä tämä on vaan niin vahva tämä markkina, että usein näin vahvassa markkinassa, kun me saadaan jossain vaiheessa päivää se pullback, niin ennemmin tai myöhemmin se lähtee valumaan se takaisin ylöspäin ja ennemminkin päätetään lähemmäksi niitä päivän huippuja kuin päivän pohjia. Tässä oli Jukka sulle ihan suoraan kyssäri, että saisiko Jukalta teknistä analyysiä Kempowerista? Onko sulla kuin kiire siinä, että jos kävästään pikkuinen tavallaan tuommoinen kiertotie vetää tässä? Voidaan me kurkkaa Kempoweriin, mutta se on siinä mielessä vähän ongelmallinen. Tässä nähdäänkin hyvin, tässä on katsottu, että paljon toi liike tuolta huipusta tuohon pohjaan. Toi 55% alaspäin, se on aika hurja liike. Ja tuossa niin kuin nähtiin, että yleensä kun nähdään näin valtavia liikkeitä, niin jossain vaiheessa tulee se vahva korjausliike. No se tuli jo. Ja se oikeastaan niin kuin loppu tuohon 20 liukuvaan, mikä tiedetään, että se on aika hyvä vastustaso silloin, kun osake on laskutrendissä. Ja samaan aikaan, kun tämä oli mennyt jo tänne 200 liukuvan läpi, ja tultiin aika nopeasti sen alle. Ja tuossa tosiaankin vielä pääomistaja ilmoitti vielä isosta myynnistä taisi ensimmäistä kertaa Annin jälkeen myydä, minkä nyt ei loppupeleissä ole hirveän hyvä merkki sen jälkeen, kun osake tulee 50% alaspäin ja pääomistaja päättää siinä vaiheessa myydä, että eikö ole luottoa osakkeeseen. No sen jälkeen nämä päiväkynttilät niin kuin näkyy, niin on ollut aika hiljaisia tähän mennessä ja olen tosi huolissani ainakin tästä 20 liukuvasta, joka nyt tulee ja laskee alaspäin, että tämä ei niin kuin teknisesti näytä tällä hetkellä missään nimessä hyvältä, että ennemminkin näyttää siltä, että tämä voisi valua vielä alaspäin tästä. Että jos lähtisin tästä hakemaan longia, mitä veikkaisin, että kysyjä itse miettii tai jos omistaa Kempoweria, niin mä haluaisin nähdä, että tähän muodostuu ensin jonkunlainen niin kuin pohjakuvio. Mennään hetken aikaa sivuttaa ja sitten siitä kuviosta, kun ollaan breikkaamassa ulos, niin mä olisin kiinnostunut longista. Että tässä vaiheessa, kun ollaan kaikkien liukuvien keskiarvojen alapuolella ja nämä lyhyemmät liukuvakeskiarvot osoittaa näin vahvasti alaspäin, niin tämä niin kuin teknisen kuvan näkökulmasta missään nimessä näytä erityisen hyvältä longipaikalta tässä vaiheessa. Ja periaatteessa myös tuo uutisointi tuolla EV-puolelta on tällä hetkellä sinne mielessä vähän negatiivista, että ainakin nämä perinteiset valmistajat tuntuu olevan vähän ongelmissa noiden omien sähköautojen kanssa
ja ilmoitetaan siitä, että perutaan nyt akkutehtaita, hidastetaan niitä luvattuja toimitusmääriä niissä. Ja samaan aikaan toki se osuu myös vähän tänne latauspuolelle, vaikka sitä infraakin kehitetään nopeasti, niin tuommoiset negatiiviset uutiset tuosta sähköautomarkkinasta niin ei ainakaan niin kuin hirveästi tue tuota kurssikehitystä. Ja samaan aikaan vielä tuohon kuitenkin tulee uusia kilpailijoita koko ajan tuohon latausmarkkinaan. Et Teslahan nyt niin kuin lähti siihen peliin mukaan, että muutama diili on julkistettu niin Amerikassa kuin Euroopassa siitä, että Tesla myy kolmansille osapuolille nyt noita omia latureitaan ja viimeisen 24 tunnin aikanakin näin yhden uuden pelaajan taas tuohon niin kuin latausinfran rakentamiseen. Et siinä mielessä se kilpailu vähän alkaa koventumaan tuolla, mikä on niin kuin tietysti huono uutinen siinä mielessä, että vaikka Kempower, tai koska Kempower sai tuommoisen niin kuin ehkä vähän niin kuin headstartin tuohon hommaan, niin kilpailijoita kun alkaa tulemaan, niin kyllä se niin kuin lisää vähintäänkin painetta. Ja niin kuin, jos miettii tolleen vaikka ulkomaisen sijoittajan näkökulmasta, niin herättää kysymyksiä, että onko tämä suomalainen firma kuitenkaan sitten se iso voittaja tässä, koska kuitenkin niin kuin Kempoweria aika paljon niitä odotuksia on leivottu sisään. Vaikkakin nyt osakekurssi on tietysti puolittunut siitä, niin odotukset varmasti on maltillisempia kuin silloin, kun oltiin tuolla yli 50. Mutta valitettavasti tekninen kuva tällä hetkellä osakkeeseen on aika heikko. Tuolla oli joku kommentoinut, että tämähän on kuin kattoisi maalin kuivumista, kun ei tapahdu hirveästi mitään. Mutta sitten taas toisaalta siellä oli toinen kaveri just kommentoinutkin, että melkein pitäisi semmoinen ihan 5 minsaa pitää vaan niinku turpa kiinni ja antaa äijien treidata tässä näin. Koska siis loppujen lopuksi tämä ei todellakaan vastaa sitä, että mitä niinku normaalisti treidaajalla treidipäivänä tapahtuu. Et tässä on kilpailutilanne stressaa varmaan ja on vähän joutuu ehkä vähemmillä näytöillä ja ei ole ehkä ihan sama, että jos siellä himas kalsareissa pystyy kahvikupposen ääressä vääntämään, niin tämä on vähän erinäköinen tilanne. Mutta toivon mukaan niin tässä ainakin ne ajatukset sitten saa katsojille myös jotain niin kotiin vietäväksi tästä näin, että ei ole vaikka ei välttämättä tradeja tulisikaan kymmeniä tai satoja, niin se, että tarjotaan jonkinnäköistä ajatusten virtaa täältä sinne. Tuosta voisin näyttää tämmöistä onnistunutta öljytreidiä. Voin tuosta ottaa vähän noita turhuuksia pois näytöltä. Osuin aika hienosti pohjaan öljyn kanssa. Ostin aika lailla, tuossa mennään vielä vähän asetellaan vähän screeniä. Sain ostettua aika lailla tuolta. Miksi just sieltä? Minkä takia sä nyt olit, että hei, nyt on hyvä paikka ostaa longituotetta tähän? Tuolta ostin. Niin se alkoi vähän hiipuun toi lasku. Kattelin tätä. Nyt tuli noin mun viivat tonne graafille kanssa näkyviin. Voidaan tuolta ottaa vähän pidempi aikaväli on tossa. Niin täällä on iso lippu taustalla täällä alueella. Eli siellä on tasasta menoa ollut kovan nousun jälkeen ja siitä iso breakout nousu, joka jatko ylöspäin ja sitten kova romahdus ennen öljydataa sitten ja sitten aloin katteleen, että tässä on menty aika vahvoistakin tasoista läpi. Ensinnäkin tästä lipusta aivan heittämällä läpi ja sen jälkeen tässä on mulla laskeva keltainen paksu trendiviiva, josta mentiin kanssa aika heittämällä läpi. Sen jälkeen muutama valkoinen tässä näitä volyymipainotettuja keskiarvoja tuolta jostain. En nyt lähde niitä, että mistä ne tulee, niin sen enempää avaamaan menee niin sotkuiseksi hommaksi, mutta sieltä ne tulee, mutta ihan jos mennään tuohon lähelle katsomaan, niin aloin vähän näkeen sitä, että tämä hinta ei tule enää ihan niin pahan näköisesti ja tommosia lyhyitä nykäyksiä ylöspäin tulee ja
aloin sitä miettimään tässä, että nyt on tultu 2, 3, 4, 5, 6, 7 tasosta läpi, joka yleensä on kyllä niin kuin tietysti sen heikkouden merkki, että mennään kaikesta heittämällä läpi, mutta kun se kaikki tapahtuu ennen tätä datajulkaisua, niin siinä on aika paljon pahaa leivottu ehkä sisään ja ne, jotka ei halua öljyfutuureita omistaa, niin ne on ehkä jo myynyt sitten tässä ja todennäköisesti paljon tässä laskussa on nyt sitten näitä voittojen kotiutta ja sitten täältä aiemmasta noususta. Tässä on vähän pidempi kuva tästä öljyhintakehityksestä. Mulla on keltaisella tässä vähän tämmöinen lippumainen kolmiomainen kuvio, josta siis tehtiin tämä breakout-lippu, jatko ja sitten alas. Käytiin vielä täällä kolmion kärjen sisällä keskellä. Ja siitä sitten ostin ja vähän semmoinen tietysti, että näissä vähän niin kuin ei ilman riskiä pysty tietysti mitään tekemään, mutta aloin miettiä sitä, että kuinka paljon se nyt vielä jaksaa tuossa vaiheessa tällä hyvällä markkinadatalla, hyvällä pörssipäivällä niin kuin tätä vauhtia jaksaa, että miksi en ottaisi, että täällä aika lyhyellä pienellä stopilla saan tänne tavallaan tämän mun keltaisen kolmion alalaitaan stoppia esimerkiksi. Täällä on volyymihyllyä tarjolla kuitenkin, että siinä on aika pienellä stopparilla saan siihen. En todellakaan odottanut tietysti näin hyvää nousuliikettä. Niin se on lähtenyt aika rajustikin ylöspäin. Joo, aika paljonkin, että nyt on tultu jo kohta dollari ylös 0,08 eli prosentin luokkaan. Kai sulla on joku tosi järeä vipu vielä, että saat niinku ihan maksimaalisen hyödyn tästä. On maksimaalinen vipu kyllä. Että, aivan loistavaa. Että positio ei ole iso mutta ei niiden kanssa voi kauhean isoja ottaa, mutta alkoi vähän toivo herään, kun alkoi hakkaamaan keltaisen ylälaitaa tuossa toi osakekurssi ja alkoi muodostaa lippumaista kuvioa tähän, niin alkoi toivo siinä herää, että tästähän voi tulla hyvä trade vielä. Että. Minkälaisen tuotteen sä otit nyt sieltä? Oliko se turboa vai jotain bulli-sertifikaattia? Vai? Mun täytyy hetki vilkaista tuosta noita muita positioita. Kun. Se on ihan ok. Mä häiritsen. Joo, ei mitään. Mä pistän vaikka ton Nassen kiinni nyt, niin voi rauhassa puhua sitten. Joo, me palataan suhun kohta. Joo, pala kohta, niin mä. Oliko sulla, Lari, sulla on kaupankäynti-ikkuna siellä ainakin mietit jotain tradea? Joo, mä yritän tätä S&P 500 napata longiin. Eli ideana varmaan toi, että se lähtisi nousee tuosta. Joo, tästä liukuvalta, missä se on nyt ollut. Ja sitten kun toi samaan aikaan vielä toi liukuvaa, tää ollaan käyty testaamassa eilisen päivän huippua kanssa. Aivan. Eli sulla on siinä tommonen Bull-sertifikaatti, missä olisi 5-kertainen vipu, eli se mitä SP500 tekee, niin sun tuote pomppaa se sitten 5-kertaisena tai laskee 5-kertaisena, riippuen totta kai, että mihin suuntaan itse indeksi menee. Jep. Siinä nyt se näköjään ottaa vähän tai vastustaa toi nopea liukuva keskiarvoista hintaa tuossa noin. Ehitkö ottaa tradea sisään vielä vai? En, siinä oli joku ongelma jo. Onko Juholla tapahtunut mitään siellä? Ei, edelleen tässä oot. Niin sulla on se sama trade edelleen? Sama on siellä, että. Mutta sitähän se vissiin aika pitkälti on usein treidatessa, että löytää jonkun spotin ja sitten odottaa, että sille tapahtuisi jotain. Varsinkin nyt tämäkin päivä, kun ei nyt ainakaan indeksitasolla ihan valtavia liikkeitä on. Niin. Joo, aika hidasta toi liike tänään ja oikeastaan tällä viikolla muutenkin on aika niin kuin pienet noi liikkeet. Ja iso osahan tässä itse kaupankäynnissä on oikeastaan odottelua, että
odottaa sitä, missä kohti avaa positio ja sitten vaan oottelee, että meneekö se sitten voitolle vai tappiolle. Että. Sulla kun on nämä 5 minuutin kynttilät tuossa, niin onko se, millä sä oot normaalisti tottunut käymään kauppaa vai? Se vaihtelee tosi paljon, että sanotaan aktiivisessa on minuutista ehkä 15 minuuttia, että niitä niin kuin seilaa niin kuin läpi edestakaisin ja sitten yleensä tai tavallista käy kauppaa, niin sitten toisella näytöllä on sitten saattaa olla puoli tuntia tai tunti niin kuin silleen pidemmät aikavälit niin kuin NS-vakiona, jotka sitten menee siinä sivussa ja sitten päänäytöllä niin kuin vaihtelee sitä niin kuin lyhkäisten aikavälien kesken niin kuin sitä aikaikkunaa. Et yleensä sitten, jos niin kuin toisella näytöllä on isot aikaikkunat ja siellä näyttää, että tuossa on sopiva tukitaso tai vastustaso tai mistä voisi kauppaa ottaa, niin sitten selaa päänäytöllä niin kuin ne lyhkäiset aikavälit läpi, että näyttääkö siellä se niin kuin samanlaista dataa vai onko siellä jotain muuta, niin sitten siinä saa niin kuin senkin kautta niin kuin useamman näkökulman niin kuin siihen, että ottaako kauppaa vai ei. Eli kumminkin aika-aikaista kauppaa, että jos on tuommoisia niin kuin eri minuutti-timeframeja, että on minuuttia 15. Teekö sä mitään pidempiä niin kuin ostoksia tai positioita? No sinänsä tuon aktiivisalku osalta ei, että se on täysin vaan niin kuin päiväkauppaa, mutta sitten löytyy kuitenkin niin kuin indeksisalkkua tai niin kuin pitkäaikaisempaan, niin kuin, jos se pitkäaikaisesti sijoittaa niin kuin indekseihin. Ja joku kuukausisäästö rullaamassa vai? Joo, siis on vakio ja sitten osakesalkkua löytyy ja sitten välistä tulee just sillä niin kuin toisella salkulla sitten niin kuin swinni-kauppoja otettua. Että niin, pitää vähän pidempää kumminkin. Joo, että niissä pitää sitten niin kuin useita päiviä tai viikkoja, mutta sitten on niin kuin tommoiset pitkäaikaiset salkut sitten, niin kuin missä on niin kuin kymmeniä vuosia niin kuin se sinänsä säästötavoite tai se. Joo. Mutta kuitenkin pitää niin kuin ne salkut sille omanaan, että ei ole kaikki saman salkun alla. Se on ihan fiksu, ettei tule sitten räiskitty Jep. eläkekassaa, jos joku yksinäinen ilta kotona. Meillä on täällä tämä counteri täällä, onko tämä nyt, tämä on mun vasen, mutta teidän oikein, joo. Eli 47 minuuttia tai melkein 48 minuuttia jäljellä enää tätä kilpailua. Tämä on mennyt ihan kuin siivilätä aika, kun on päässyt puljaamaan teidän kanssa. Me itse asiassa tässä vaiheessa niin voitaisiin täräyttää taas sellainen pikku mainospätkä meidän kaikkien iloksi tässä vaiheessa. Mitäs veijareilla on täällä? No tuossa just sanoin, että tosi hyvä päivähän tästä tuli treidata vielä. Niin kuin, paljon on liikettä kuitenkin ja Nassekaan ei jäänyt tonne sahaamaan paikalleen, vaan sitten lähti kunnon pudotukseen ja sai sieltä longia sorttipaikkoja ihan molempiin suuntiin. Jukka enemmän pelannut tuossa sortteja ja minä enemmän longeja sitten täällä tämän päivän pohjamudissa ja laitoin kiinni sitten tuossa, ne meni plus miinus nollalle, että olin tässä vähän liian kärppänä, vähän liian aktiivisesti, otin tästä liian aikaisin ja suljin sitten pienellä tappiolla ja toinen kauppa, niin varmaan suljin vähän liian aikaisin pienellä voitolla, että se meni vähän päikseen ne kaupat tuossa, mutta öljynkin laitoin kiinni justiin siitä tässä. Tuli vissiin ihan hyvä tuotto. Siitä tuli hyvä tuotto kyllä, että se oli joku 1 pinna ja en tiedä paljonko sinne tuli, mutta kyllä sinne jotain tuottoa siitä ainakin jäi ja sen verran vähän jäljellä aikaa, että kun en ehkä
tätä lippumuodostelmaa tai mikä tästä nyt sitten muotoutuukaan, niin en enää kisan tässä vaiheessa lähde sen suhteen spekuloimaan, niin laitoin sen sitten kiinni, että ehkä tavallisessa tilanteessa olisin jättänyt vielä auki, kun näin vahva liike tuli ylöspäin, niin, ja hyvin vähän vastusta sitten ennen tänne 82.3 alkuisia lukemia, niin ehkä tavallisessa tilanteessa olisin jättänyt auki, mutta tässä on nyt vähän meillä tämä aika sellainen, että täytyy vaan saada nopeasti jotain täytettä tuonne tilille, että nyt ei ole aika odotella jackpotteja, vaan nyt täytyy vaan niin kuin saada täytettä sinne. Nvidia otin longia tässä vähän ajoissa kanssa jostain täältä 4,8, olisikohan se ollut joku 4,84 tasoilta jo jossakin täällä avauksen jälkeen ja se alkoi vähän käyttäytyä, se on ollut koko päivän indeksejä vahvempi. Eilen oli vähän heikompi päivä, oli indeksejä heikompi, mutta lähti siinä sanotaan eilen viimeisen 1,5 tunnin aikana ehkä, niin alkoi vähän sen niin kuin, se oli tosi heikko osake eilen alkuun, mutta nyt sitten eilen illalla alkoi vahvistua niin kuin suhteellista vahvuutta tulee ja tänään sitten oli vahva jo ennen avausta ja otti saman dipin kuin kaikki muutkin, mutta nyt dipin jälkeen korjasi paremmin ylöspäin ja saa nähdä, miten sillä käy, että on se vähän vahvemmin kuin toi Nasdaq tässä nyt pärjännyt, että se ei nyt oikein noin pahaan laskuunkaan ihan heti ole haluamassa. Katsotaan nyt, miten se jaksaa tässä loppuun, mutta jotenkin tuntuu, että se vähän vahvemmin kuin indeksi jaksaa tuossa olla. Teslaa vertaa, niin Teslalla vähän erilainen, että sillä oli tosi vahva alku ja sehän on tässä ollut tosi vahva osake jo pitkään, mutta se otti tosi pahasti tukkaan tuossa laskussa. Toki palautunut siitä kanssa hyvin, että tällaisia vertailuita mä vähän teen ennen kuin mä sitten otan jonkun hevosen sieltä omaan salkkuun. Microsoft on yksi surkeimpia tänään, että tuossa on keltaisella on toi tämän päivän primarkkina ja sinisellä on eilisen jälkipörssi ja sitten on mustalla taustalla on sitten nämä avoimet tai varsinainen peliaika. Ja tänään tosiaan aika pahakin laskupäivä. Microsoftilla on kiskonut indeksiä alas aika reilusti ja toinen on Google, Alphabet siis, niin ollut tosi heikko päivä sillä tänään. Ja ehkä vielä toi Meta kanssa niin kuin näitä, joka on indeksiä nyt vetänyt alas, että nehän tippuu kuin kivi tuolta avauksen jälkeen, että muuten olisi indeksissä paljonkin vahvuutta, mutta saa nähdä. Täällä on joku nimenomaan Kristian sulta kysellyt, että viittitkö tsekata myös Admicomin, että millainen mielipide sulla siitä on tällä hetkellä? Mä en ole Admicomia katsonut moneen vuoteen, mutta... No sepä sattui sopivasti. Sopiva kysymys, mutta kyllähän mä nyt voin aina vilkasta. Tämähän on teknisesti vahva. Ei tämä ole kovin vaikea homma. Mikä siinä tekee nyt sitten vahvan? Jos katsoja ei se välttämättä nousee. tiedä, että niin, silloin kun joku nousee, niin kannattaa hypätä kyytiin vai? Ei se ihan niin ole, mutta ei se nyt kaukana siitä ole, että kyllä nousevaa osaketta kannattaa ennemmin nostaa kuin laskevaa. Että kyllä täälläkin kun osake nousi, niin eikö se ollut ihan hyvä täällä nousun aikana? Nousun aikana sitä vaan nostaa ja antaa nousta lisää. Niin ja tässä ehkä just kun katsoo tuota pitkää kuvaa, niin tässä on selkeästi ehkä alkanut jo muodostua jonkinnäköistä käännettä, että ollaan rikottu toi selkeä laskutrendi nyt sitten, mikä on ollut. Tämä on tosi vahvan näköinen, että jos firma ei tee mitään ihmeellistä, että jos ihan tavallisesti menee, niin kyllä tämä osake on ylempänä vuoden päästä. Se ei ole lupaus kuitenkaan varmaan.
Niin, ei tietenkään. Mutta disclaimeri sen verran. Kyllä niin kuin jos ei mitään ihmeellistä tapahdu, yhtiö tekee samalla lailla menee kuin aiemminkin, niin kyllä tämä on tästä itse asiassa voisi olla jo loppuvuoden aikana, niin voisi olla paljon ylempänä kuin nyt, mutta ei se aina niin mene kuitenkaan, että tässä on 200 liukuva keskiarvo ja sen päälle tehty lippua, että eihän tästä niin kuin oppikirjamaisemmaksi enää paljon tilanne mene, mutta Tässä me nähdäänkin nyt tämänhetkinen tilanne. Eli nyt mä yritän lukea tätä. Eli joo, Christian, sä taidat johtaa ainakin tällä hetkellä, jos mä nyt tätä oikein tulkitsen tätä taulukkoa. Lepikö kakkosena ja Juho ja Lari edelleen nollilla, ettei ole ainakaan suljettu tradeja vielä voitollisia eikä tappiollisia. Et tässä on nyt vielä vajaa 40 minuuttia aikaa sohii ja odotellaan, että jos tässä vielä jotain tapahtuisi. Et tätähän tämä aika pitkälti on ihan normaalinakin treidipäivänä ilmeisesti, että ei välttämättä tapahdu mitään, varsinkin semmoisina päivinä, että jos ei ole mitään isoja julkistuksia ja muuta. Tuossa itse asiassa joku kyseli Jukka sulta, että treidaako se nimenomaan tämmöisinä niin kuin high impact päivinä, missä on vaikka sitten CPI:tä tai jotain muuta tulee julki jossain päin maailmaa? No oikeastaan mä treidaan yleensä kaikkina päivinä. Et loppupeleissä semmoinen makrodatan julkistus tai joku tulosjulkistus, missä data tulee tiettynä niin kuin kellonlyömänä, tiettynä sekuntina, ne ei välttämättä ole parhaita treidaajalle ainakaan ne hetket sen niin kuin ympärillä, kun alkot liikuttaa hintaa tosi voimakkaasti ja se voi olla välillä niin kuin se liike, mikä tulee, niin myös aika epärationaalinen ja se saattaa olla semmoinen V-muoton teka, mennään vahvasti alaspäin ja sitten suoraan vahvasti ylöspäin. Et niitä voi olla vaikea lukea. Et loppupeleissä ennemminkin tykkään päivistä, kun ei tule mitään niin kuin kovin merkittävää dataa tai jos se data on tullut, niin se on tullut 15.30, kun yleensä jenkkidata tulee ja sen jälkeen, kun se sessio aukeaa Jenkeissä, niin päästään treidaamaan semmoista niin kuin järkevää liikettä sitten. Et siinä mielessä se ei välttämättä ole ideaali tilanne, että tulee dataa, joka liikuttaa tosi vahvasti markkinoita. Siellä oli myös kysymys sillain, että miten nämä viputuotteiden kurssihinnat on jotain ihan muuta kuin mitä ne katsoo tuolta kuvaajilta. Että mistä tietää, mihin hintaa ostaa tai myy näitä tuotteita nyt sitten? Mitä valitsee sieltä listasta? Haluatko Jukka kertoa vastauksen tähän? Joo, eli tosiaankin näillä tuotteilla, kun niitä löytyy satoja eri niin vaihtoehtoja vaikka yhteenkin kohde-etuuteen, niin kuin Nasdaq tässä tapauksessa, niin ei kannata katsoa, mitä ne hinnat täällä graafilla tekee, koska ainoastaan niin kuin ne kaupat tulee näkymään tänne graafeille. Eli se käytännössä pitää niin kuin katsoa vaan näiden tarjoustasojen mukaan, että missä se menee, että nämä tarjoustasot, jotka se markkina takaa ja tänne niin kuin tarjoaa ja takaa, niin ne liikkuu kyllä sen indeksin mukaisesti ja ne liikkuu aina sen 1 sentin per se yksi indeksipisteen liike, että ei kannata katsoa tätä yksittäisen tuotteen kuvaajaa, se ei tule kertomaan yhtään mitään, että kannattaa katsoa sitä indeksiä ja tämän tuotteen tarjoustasoja vaan rinnakkain. Tuolla kanssa joku sanoi sitä, että jos vaihto on 0, että ei pysty myymään, mutta se vaihtohan nyt ei varsinaisesti vaikuta siihen, että siellä on ne osto- ja myyntitasot, mitkä sitten taas kertoo sen, että onko siellä se markkinatakaa ja mikä nyt missäkin tuotteessa on mikäkin. Että sitten se vaihtohan vaan se, että sillä kyseisellä tuotteella ei ole just sinä päivänä käyty kauppaa. Joo, ja se ei oikeastaan haittaa, että sille ei tehty kauppaa, että se markkina takaa niille kaikille tarjoamilleen tuotteille sen osto- ja myyntilaidan, että siellä ei tehdä kauppaa välttämättä ollenkaan muiden sijoittajien kanssa, vaan markkinatakaajan kanssa, että se on noissa viputuotteissa hyvä ymmärtää. Että siellä sen tuotteen vaihto tai se tuotteen viimeisin noteeraus ei juuri kerro mitään, vaan nimenomaan ne tarjoustasot siellä on niin kuin se kurantti data. Täällä joku kyseli ja näköjään tuossa kollega Henri on tänne jo vastannutkin, mutta vastataan se nyt vielä tällainen ihan tässä striimin välityksellä. Tallentuuko tämä kaikki nyt sitten tubeeni? Kyllä. Eli jos sä oot missannut tämän alun tai oot hypännyt jossain äskettäin mukaan, niin ei hätää. Kaikki tämä tulee olemaan myös
myöhemmin Nordnet Suomen Tube-kanavalla ja ehdottomasti kannattaa pistää seurantaan, koska siellähän nyt on kaikkea muutakin sisältöä kuin tämmöistä live-treidausta, mitä me harrastetaan aina silloin tällöin. Mites mihin sitä säästäisi, Lari? Haluatko mainostaa sitä sun kanavaa? Että ollaanko me saatu jo 16 000 täyteen seuraajissa? No niin, käydä kattoo. Kama. Ei ihan vielä, mutta... Ei ole vielä. Mutta on se noussut, että sinne vaan, mihin sitä säästäisi. Sieltä tulee itse asiassa varmaan joku päivä tässä video tästäkin kisasta, että miten mä oon onnistunut täällä tekemään paljon ei mitään, mutta vähän ikävästi tuossa S&P 500 lähti laskuun. Mutta se on yhä tuossa samalla tasolla, mistä itse katsoi, että testailee eilisen huippuun. Kyllä. Eikä siellä oikeastaan volyymiikaan niin kuin näyttäisi, että aika monet muutkin odottelee, että mihin suuntaan tästä oikein lähdetään. Tuntuu, että vähän tänne kiroista aina, kun meillä on live-treida. Niin. Se on hirveän hiljainen päivä. Tuli se nyt öljyssä ainakin Kristianilla jonkin sortin liikettä ollut. Mites Juholla, mitäs siellä tapahtuu? Onko se edelleen sama treidi auki? Ja... sulkee nyt tappiolla sen pois, koska... Aika ikävän näköistä kynttilää niin. Se pukkaa sinne tällä hetkellä. Tuossa itse asiassa Jukka joku kyseli, että kun normaalistihan yleensä noin nousevat kynttilät on vihreitä ja sitten taas jos on laskevia kynttilöitä, niin ne on lähtökohtaisesti punaisia, mutta sulla kun on tällainen niin kuin oikein sarja vihreitä ja punaisia kynttilöitä, niin tämä nyt on ilmeisesti jonkinnäköinen erilainen tapa vaan lukea tätä hintadataa. Miten tämä niin kuin toimii, tämän tyyppinen kynttilägraafi? Joo, tosiaankin tässä on vaan tämmöinen trendin tunnistustyökalu, joka pyrkii tunnistaa sitä niin kuin vallitsevaa trendiä ja sitten niin kuin, niinä päivinä, kun nähdään semmoista kunnon trendaavaa markkinaa, niin sitä on yleensä mukavampi lukea semmoista, joka sanoo, että älä nyt vaan hae niitä longeja sieltä sen takia, että tässä ollaan vahvassa trendissä. Mutta kuten tuli todettua, niin tämä viikko on ollut niin hiljasta, että on tämmöistä niinku pomppimista tasojen välillä vaan, että me ei ole nähty semmoista kunnon trendaavaa liikettä. Että toki kun käyttää tämmöistä niinku trendityökalua, niin sun pitää niinku tietää, että oikeasti ollaan jonkunlaisessa trendissä. Ja usein kuitenkin niinku päivän sisällä ja etenkin niinku näiden ensimmäisten parin tunnin jälkeen niin nähdään niitä parempia trendaavia liikkeitä. Että ne ei yleensä tästä ekan parin tunnin aikana välttämättä tapahdu, vaan sen jälkeen, kun markkina on oikeastaan niinku tehnyt, mitä se on halunnut tehdä ja instituutiot on tehnyt ekan parin tunnin aikana, kun on likviditeetti ja sen, mitä halutaan tehdä, niin sen jälkeen markkina yleensä lähtee valumaan jompaan kumpaan suuntaan, että sitten muodostuu semmoinen trendi. Mä en tiedä, katsotaan, olisiko tästä eiliseltä vaikka niin kuin hyvä esimerkki, että miltä se näyttäisi sitten, jos niin kuin, no vaikka tässä on aika hyvä esimerkki just eiliseltä. Eli tässä tehdään 16.30, kun pörssi aukeaa, niin markkina ei tee mitään muuta kuin heiluu edestakaisin, kunnes sitten se löytää sen niin kuin varsinaisen suunnan ja sen jälkeen tässä on mahdollisuus käytännössä tunnin aikana ottaa niin kuin trendaavaa liikettä kiinni. Ja nyt tänään meillä ei ole ollut oikein kunnon semmoista trendiä tuossa ollenkaan. Ja tämä näkyy myös, kun mennään myöhemmin tuonne päivään. Että sitten siinä vaiheessa, kun se trendi kääntyy, niin sen jälkeen tässä on kans yli puoli tuntia aikaa niin ottaa sitä alaspäin trendaavaa liiket kiinni. Että tämäkään ei ole mikään niin kuin täydellinen, etenkään niin kuin tämmöisessä markkinaympäristössä tämä niin kuin trendin tunnistustyökalu. Tätä voisi tosiaankin ottaa sen pois ja lukea vaan niitä normaaleita punaisia ja vihreitä kynttilöitä, jotka värjäytyy sen perusteella, että onko se nouseva vai laskeva se nykyinen kynttilä. Onko se sillä, että onko tämä joku sun oma rakentama härveli tänne TradingView puolelle vai löytyykö tähän valmiina vai? No tämä on itse asiassa semmoinen, mikä on itse rakennettu, että tätä ei löydy tuolta niin kuin avoimelta puolelta, mutta sieltä avoimeltakin puolelta löytyy joitain esimerkkejä, mitä me ollaan myös käytetty tuolta Traders Clubin puolella läpi. Sulla ilmeisesti, Juho, nyt kumminkin tuliko tappiollinen trade? Joo, laitoin tappiolla, mutta onneksi oli vaan pieni positio ja pieni vipu, niin ei siitä tullut tappiota paljon mitään, että sinänsä tässä aika sinänsä pikkupanoksilla menee, että jonkun se on sitäkin viittaa kannettavaa, että joku ottaa sen tappiollisen treidin täällä näin. Hyvä, että joku edes sen tekee.
Toivottavasti tässä on nyt puoli tuntia suurin piirtein aikaa vielä, niin toivottavasti sieltä joku pelipaikka löytyisi vielä sullekin, mistä pääsisi sitten jotain tuottoa tekee. Etkö sä, Lari, hypännyt longiksi siihen Teslaan, kun tuossa just Christianin kanssa katsottiin sitä, että lähti laskuun ja sä silloin mietit longia ainakin silloin aikaisemmin siinä liukuvan keskiarvon tuntumassa. Että nyt Juu, en lähtenyt. Nyt ajattelee tätä shorttipuolta enemmän ja S&P 500kin meni ton 200 liukuvan keskiarvon alle, mistä mä yritin sitä longia ottaa, niin sen longin mä suljin kans tuossa hetki sitten. Siitä tuli joku pieni duffe. Joo. Tuosta vähän kyssäreitä. Olisiko tässä tullut joku? Täällä itse asiassa kysellään, että pääseekö tässä treiditouhussa perusduunia vastaaviin tai parempiin vuosiansioihin. Mä itse asiassa sun kanssa, Juho, just puitiin tätä tuossa ennen, kun ruvettiin tätä lähetystä tekemään, että kun sullahan oli tarkoitus nimenomaan siirtyä täyspäiväiseksi treidaajaksi, niin ainakin se kieli siitä, että se kustantaa ainakin sun elämisen se treidaaminen, että ei välttämättä tarvitse enää päivätöissä käydä. Kyllä se on niin kuin mahdollista, että siinä ehkä tietenkin jos aloittelee tai niin kuin on aloittelija, niin tietenkin kannattaa lähteä niin kuin tosi maltillisilla summilla, ettei laita niin kuin all in ja sitten huomaa, että menettää kaiken ja sit on aika huonossa tilanteessa, että aina kuitenkin muistaa vaan niin kuin sijoittaa sen, mitä on valmis häviämään ja ennemmin niin kuin aloittelijana, vaikka lähtisi niin kuin demotilin avulla tai pikkusummilla liikkeelle ja opettelee sitä asiaa ja sitten kun tuntuu, että hallitsee hyvin ja pystyy tekemään niin kuin silleen pitkällä aikavälillä niin kuin tuottoa, kahtoa vaikka niin kuin vuosi, 2 tai niin kuin semmoinen oikeasti pidempi ajanjakso, niin sitten vaikka se, millä alkuun lähtee käymään kauppaa, niin sen saa kuitenkin, tai kun sen saa skaalattua silleen tiettyyn pisteeseen, niin sitten siinä vaiheessa ne tuotot alkaa olemaan niin kuin oikeasti niin kuin ihan kohtalaisia. Mutta etenkin siinä alkuvaiheessa ne tuotot on maksimissaan ja saattaa olla joitain kymppejä tai niin kuin tosi pieniä, eikä sen isompia kannata ehkä lähteä hakemaankaan, että siinä todennäköisemmin tekee sitten tappiota niin kuin siinä alkuvaiheessa. Tässäkin just kun meillä on, tai teillä on kaikilla se 2 tonnia käytössä ja nyt ollaan huomattu, että sillä on niin kuin muutaman kympin voittoja. Että sitten tietenkin jos pienillä summilla jos pelaa, niin silloinhan myös ne tuotot on usein myös pienempiä euromääräisesti. Että sitten kun kassa kasvaa, niin sitä myöten totta kai homma helpottuu rahallisesti. Christian, onko sä ihan oikeassa töissä vai sä nimenomaan treidaat ihan tavallaan työkseksi? Että se on se sun päivätyö, mitä sä teet vai? Joo, treidailee ja salkuhoitoa, että näiden asioiden parissa, että en ole päivätöissä käynyt pitkiin aikoihin. Ei ole tarvinnut. Ja Jukka kanssa, niin sähän periaatteessa teet mun kanssa noita videosisältöjä Nordnetille, mutta muuten niin sähän oikeastaan vietät aika sitten treidatessa, että aina silloinkin kun meillä on tiistaisin kuvaukset, niin äijän pitää olla aina 4:30 viimeistään se kone ääressä, että pääsee aloittaa työpäivän niin sanotusti. Joo, kyllä tässä on pidempään jo treidattu ja se on ollut se pääelinkeino. Sähän sen pienen pyrähdyksen tulit tekemään ihan oikeita töitä silloin meille tuonne Nordnetin markkinointitiimiin, mutta sähän olit jo treidannut ennen sitä, eikö vaan? Joo, olin treidannut jo pitkään. Että silloin kun mä tulin Nordnettiin, mä ajattelin, että jos sit saisi jotain tämmöistä niin kuin sopivaa insightia siitä, että mitä siellä pankin sisällä oikein tapahtuu, että ymmärtää tätä treidaamista ja osakemaailmaa vielä paremmin, mutta ei siinä ehkä semmoisia salaisuuksia tullut opittua ja semmoisia salaisuuksia ehkä ole olemassa, mutta kyllä siitä jotain hyvää syntyy ainakin 200 jakson verran. Niin kyllä, joo totta. Meillä on tosiaan nyt 200 Traders Clubin jakso. Täällä on tämmöinen hieno, kummalla puolella täällä. Hieno kuva. Ollaan nyt jo muutama vuosi tykitetty tätä hommaa ja
tosiaan nyt tämä jakso on tällainen tämän juhlapäivän kunniaksi, mutta muuten niin mehän käydään sitten ihan markkinaa läpi teknisen analyysin kautta aika pitkälti. Jukka tuo myös hyviä slideja sinne markkinakatsaukseen, missä sitten käydään vähän niin kuin makrokuvaa läpi Traders Clubissa ja sitten siellä myös semmoista vähän niin kuin salkkupornoa myös näytillä, että näytetään meidän omia oikeita rahasalkkuja, missä sitten kumpikin, minä sekä Jukka, tehdään noita kauppoja. Sähän Lari kans omat rahat näytät niissä sun sisällöissä, että onko se kokenut, että se olisi tuonut haittaa tai hyötyä siitä, että sä oot tavallaan puhunut avoimesti sun omista raha-asioista? No kyllä siinä aina saa kuunnella tietenkin ihmisten ajatuksia siitä, että mihin mä oon nyt sijoittanut, että mikä homma tää nyt on, mutta toisaalta enemmän on ehkä sitä hyötypuolta kyllä siitä, että ihmiset kiittelee, näyttää ja ne uskaltaa ehkä enemmän puhua myös niistä omista sijoituksista sit, kun näyttää sitä omaa salkkua siellä. Ja myös niin kuin semmoisina aikoina, kun tuottoa tulee, niin se helposti motivoi ihmisiä, että siinä oikeasti voi saada jotain. Et viime vuosi oli ehkä enemmän semmoista, että naureskeltiin, että sinne menee kaikki rahat, mutta kun muistaa sen pitkäjänteisyyden ja pysyy siellä markkinalla, niin kyllä se ehkä pitkässä juoksussa kuitenkin on ihan hyvä homma. Varsinkin, jos on ottanut oikeat hevoset vaan sinne salkkuun. Niin. Joo, se on vähän nihkeetä aina silloin, että jos meikäläiselläkin oma salkku kynti tuossa alkuvuoden. Nyt se on onneksi kääntynyt voitolliseksi tällekin vuodelle, mutta on se vähän kiusallista aina näyttää sitten, että tässä ollaan nyt 20 pakkasella aikaan puolen vuoden aikana, mutta se on semmoista välillä. Niin, uraani otti ihan mukavaa tähän vuoteen, niin sitten sun salkkuun tuli jotain liikettä, eikä se ollut pelkästään Jukan salkkuun, mitä katsoin. Kyllä. Joo, mä oon vähän sillä pöliä, että mulla on vähän turhan keskitetty salkku, että ehkä kannattaisi olla vähän hajautetumpi. Christianilla tapahtuu hirveästi näytöllä, enkä mä häiritse, jos mä kysyn, että mitä siellä tapahtuu. Ihmettelen tässä indeksien suuntaa, että onko tuossa käännettä tulossa vai ei, että laitanko hetki sitten avatun Nasselongin kiinni tässä vaiko en. Nvidia laitoin tappiolla kiinni tässä muutama. Nyt sekin kääntyy yhtäkkiä sitten. Pari minuuttia ennen tätä toista laskulegiä, että sekään ei nyt jaksa indeksien aika kovaa laskua vastaan, että jos nuo indeksit nyt vähän tuossa kääntyy, niin mutta joo, ei ole nyt muuta kuin toi Nasse tuolla. Öljy olisi ollut ihan fiksua varmaan pitää auki, että se on jatkanut ylös tuossa, että olisihan tässä ollut vielä aikaa pitää sitä auki. No, jossittelu aina jossittelu. Voitollinen treidihän sitten joka tapauksessa tuli. Että hyvin siinä mielessä. Jukallakin se shortti, mikä oli sinne Nasseen, niin olisi ehkä voinut vähän pidempään pitää, mutta jossittelu on jossittelu. Reilu 20 minsaa aikaa. Saadaan me jotain ilotulitteita. Ehkä pitäisi pyytää omalta esityypiltä vielä enemmän budjettia tähän. Tosin Nordnet Marketsihan tässä sponsoroi aika pitkälti, mutta se, että saataisiin vähän räjähdyksiä ja muuta vielä tähän näin. Ei tarvitsisi katsoa sitä maalin kuivumista, niin kuin joku siellä sanoi. Juho kököttää kuin viilipytty koneen ääressä ja odottaa hyvää paikkaa. No kahtoo tuossa on toi 200 liukuva, sieltä näyttää tukea saavan tuo hinta, niin lähinnä katsoo, että tuleeko tuosta liikettä ylöspäin, saataisiko vai lähteekö se tuosta laskettelee vielä alemmaksi. Sulla on 15 minuutin kynttilät siinä, niin siinä tulee vähän kiire siis, sitten. Kun Joo, tässä sinänsä käy läpi näitä useampaa aikaväliä niin samaa aikaa. Että. Niin, siinä on nyt näköjään ainakin pari tuommoista ostopainekynttilää tullut sinne vähän lyhyemmällä aikavälillä. Viimeiset hetket käsillä.
Jukka, miltä näyttää Alibaba? Alibaba. Mä kurkkasin sitä just eilen. Se näyttää muistaakseni aika heikolta, kuten muistelinkin. Niin jos miettii tätä markkinaa kokonaisuutena, että mitä toi on tehnyt toi markkina tässä, että Nasdaq teki tämän vuoden huipun tänään ja Alibaba tekee tämän vuoden pohjan tänään, niin tämä on semmoinen osake, mistä mä pysyisin tosi kaukana. Et ennemmin mä sijoitan niihin, mitkä on suhteellisesti vahvempia ja niin kuin Kristian tuossa aikaisemmin sanoi Admicomista, että ennemmin ostaa niitä osakkeita, jotka menee ylöspäin kuin niitä, jotka menee alaspäin. Et jos tämä on näin paljon suhteellisesti vahvempi kuin markkina kokonaisuutena, niin ei tällä hetkellä ole järkeä sijoittaa tähän. Että tässäkin niin kuin moni arvosijoittaja on nähnyt viimeiset 2 vuotta jotain selkeää arvoa tässä osakkeessa ja ne tosiaan alkoi näkemään sitä arvoa täällä $200 kohdalla, että tässä on ollut aika pitkä korpivaellus niillä, jotka tähän lappuun on uskonut, että vaikka itsekin niin kuin uskon, että toi Kiina voi olla ihan mielenkiintoinen, niin ennen miettisin niitä vahvempia osakkeita sieltä, että vaikka jos vertaa niin kuin Baiduun, niin tämä osake ei ole ollut sentään ihan niin heikko kuin toi Alibaba, että on tämäkin niin kuin pahan näköinen tällä hetkellä, että tähänkään en koskisi, mutta sanotaan näin, että 200 liukuvan keskiarvon yläpuolella alkaisi taas kiinnostamaan, koska siinä vaiheessa hinta olisi taas kaikkien liukuvien keskiarvon yläpuolella ja näin edespäin. Kiinalaiset osakkeet ja Kiinan osakemarkkina muutenkin niin on ollut tosi heikko nyt, että ennemminkin, jos etsii niitä longipaikkoja, niin ne löytyy tällä hetkellä ne potentiaalisimmat ja todennäköisemmät ainakin lyhyellä aikavälillä jostain muualta kuin näistä osakkeista. Täällä joku kyseli, että käyttääkö kukaan order flowta tradeissa? Käytyy Kristian. Kristianille on kaikki mahdolliset työkalut käytössä. En käytä, koska teen swing tradausta kuitenkin pääasiassa, eli pidän osakkeita sen verta paljon enkä skalppaa, niin ei siitä niin kuin siihen on hirveästi hyötyä tai sellaiset työkalut maksaa kuitenkin ja Haluatko selventää katsojille vähän, että mitä se edes tarkoittaa? Että silloin varmaan jotain, joka ei tiedä, että mitä order flow tarkoittaa. Se siis tarkoittaa, että näkee näitä toimeksiantoja ja niiden toteutumishintoja ja sitä, miten ne tulee tavallaan sinne siellä pörssissä niin kuin täytettyä. Eli se on niin kuin ikään kuin sitä kaupankäyntidataa, että hyvin pitkältihän koko tämä niin kuin tekninen analyysikin perustuu just tuohon kaupankäyntidataan, että sulla on tuolla löydät vähän niin kuin sen ostajien ja myyjien balanssin tuon hinnan kautta. Joo, eli vähän niin kuin antaa vaan lisää tietoa sitten. Order flowssa on niin kuin, tietysti jos katsoo tarjoustasoja, tietysti jonkun verran katon joskus jossain tosi epälikvideissä osakkeissa, mutta yleensä luotan niin kuin tuohon hintaan, eli niihin toteutuneisiin kauppoihin, että jos hinta ja volyymi on niin kuin ne, että en niitä yksittäisiä kauppoja pengos sieltä niin paljon ja toisaalta teen kaupat aika likvideillä osakkeilla, jossa yksittäinen kauppa ei ole yleensä kovin iso tai se ei niin kuin, siinä on vähän se, että kuitenkin ehkä omasta mielestä jää kuitenkin niin kuin, ei kuitenkaan tiedä kaikkea, vaikka sitä katsositkin, eli tavallaan kauppaa tehdään sen ulkopuolella ja kaikkea ei niin kuin ehkä kuitenkaan näe, niin jotenkin niin kuin tämmöisistä psykologisista syistä ehkä osittain myöskin niin kuin en näe sitä niin, suhtaudun ehkä siihen sillä lailla, että se ei niin hirveästi toisi lisää, vaikka tietysti ihan mielenkiintoista ja katsoa niitä ja on joskus sitä vähän kattellut, mutta en käytä. Tässä on vartti jäljellä, niin ehdottomasti pistäkää kyssäreitä. Mulla on sen takia tää luuri tässä kädessä, että mä pystyn tässä vähän seurailemaan ja kyselee ja täysin mielivaltaisesti valitsemaan ainoastaan hyviä kysymyksiä.
Jukka on ollut suhteellisen rauhallisen näköinen tässä näin koko ajan. Onko sä nyt päättänyt, että aiot istua nyt näiden voittojen päällä, mitä teit, vai aiotko kytätä vielä viimeisen vartin aikana jotain tekemistä sinne? No itse asiassa mä oon tällä hetkellä shorttina tossa, että katsotaan mitä tolle shortille tapahtuu. Nyt just se menee oikeaan suuntaan, mutta katsotaan, että... Nassessa taas? Joo, meneekö se sinne targettiin asti. Markkina on sen verran heikko, mutta tosiaankin liike on melko hidasta. Melko hidasta tällä hetkellä, että ei se paljon mihinkään liiku ja aika taitaa loppua tässä kesken, mutta annetaan sille mahdollisuus. Miltä näyttää Ruotsin ja Intian indeksit? Haluatko sä Jukka katsoa niitä vai onko sulla joku pahasti kesken? Mulla on vähän kesken. No niin, sitten mä en kysy sulta. Onko Kristianille kuin kesken siinä? No mä oon viime aikoina vähän katsonut Ruotsin indeksiä, että Intiaa en kyllä ole katsonut. Joo. Että on se mulla tuolla jossain sekin muistaakseni joku niistä, oliko tuossa, mutta ei mulla ei ole näistä ostettu live-markkinadataa muutenkaan, mutta aika vahvastihan toi on mennyt. Mulla on jossain hoidettavassa salkussa vähän jotain indeksiä. Onko tämä nyt se Intia just vai? Toi on ainakin Nifty, tossa on, toi on Futuri. Siis toi väittää olevansa live. Toihan on suhteellisen vahvan näköinen. Joo, tämähän on niinku vahvimpia indeksejä maailmassa näköjään, että Intiassahan on talouskasvu taas vähän kiihtynyt, että se on aika hyvin mennyt, että niin kuin alussa sanoin, niin aina aurinko paistaa jossain, että vaikka Helsingin pörssikin tuntuu vähän semmoiselta suolta tällä hetkellä. Ei nyt ehkä viime viikkoina, mutta tämän vuoden osalta niin Intia painelee siellä. Tuossa on sitten Ruotsi. Tosiaan niin tuosta Intiasta nyt sen kummasempaa kommentoin. En ole Intia-asiantuntija nyt sitten loppupeleissä, niin vähän kiinnostuin tästä Ruotsin indeksistä. Tuossa kun se oli 200 liukuva alla poukkuroimassa, niin silloin otin tuosta hetkeksi 9-8 päiväksi otin longia tuohon ja myin sitten ja en ole sen jälkeen koskenut tähän, mutta sehän näyttää tuossa olevan nyt tuossa edellisen huipun tasolla. Ja vahvan näköinen mun mielestä. Toisaalta ollaan näiden pohjien tasolla myöskin täällä ja vahvan näköinen ollaan taas liukuvien yläpuolella. Taas vielä viikkotasolta. Siinä on aikamoinen toi volyymihylly kyllä tuossa päällä, että voidaan olla, että ajetaan siihen tässä vielä aika nopeasti ja jäädään sitten siihen heilumaan ja voidaan ottaa vielä alaskin siitä. Ei varmaan mennä ihan yhtä soittoa helpolla läpi, tai jos mennään läpi, niin palataan vielä siihen alas. Että nämä on vähän semmoisia magneetteja, että nämä usein ei mennä niin vaan läpi ja jäädä sille puolelle, vaan sitten pompitaan siinä edes takaisin tai sitten käännytään heti alas tai ylös niin kuin tässäkin. Tässäkin on tullut paljon, tässä on pitkiä häntiä tänne toiseen suuntaan ja täällä on joskus reikattu valtavalla voimalla joku viikko läpi ja sitten laskettu alas ja jääty sahaan just tähän päälle. Ja tässä tosiaan heti alas, että jos siihen päälle päästäisiin, että mentäisiin selvästi läpi ja laskettaisiin siihen takaisin, niin siinä voisi olla semmoista longipaikkaa ja targetti vaikka tuonne all time highhin tai jonnekin. En nyt niinku sen kummosempaa sanottavaa siitä. Täällä joku kyseli semmoista, että mitä toi fundamenttianalyysi näyttelee teidän niinku treidaamista. Tuossa Juhon kanssa vähän puitiinkin, että sulla on se niinku iso kuva makron kautta ja sitten ehkä Larilla, niin sulla kun sä oot tehnyt sitä niinku semmoista pidempijänteistä sijoittamista, niin lueeko sä ihan siis firmojen näitä kvartaalikatsauksia läpi ja tuijottelet niitä vai miten sä hyödynnät fundamenttianalyysiä? Joo, niissä osakkeissa, mitä enemmän seuraa, mitä salkusta löytyy, niin kyllä mä yritän aina niitä lueskella ja sitten just makroa seurata kyllä aktiivisesti, että mitä siellä tapahtuu. Se on ehkä tässä viimeiset pari vuotta ollut myös yhä enemmän aktiivisessa seurannassa, että just
ja isolla tasolla, mitä siellä niin kuin oikein tapahtuu. Tässä kanssa ehkä voitaisiin sulle heittää jatkokysymyksenä, että kiinnostaako Laria tehdä ja harjoitella aktiivisemmin päiväkauppaa? Joo, kyllä se aina sitten, kun uppoutuu tänne graafeihin, niin rupeaa miettimään, että tämä itse asiassa ymmärtää tässä näin, että tämän jännityksen jää jumiin tänne näin odottelemaan niitä paikkoja. Mutta sitten se on aina kanssa, että mihin kaikkea sitä löytyy aikaa, että kuitenkin videoit tekee pääsääntöisesti työnään ja niihin menee kuitenkin aikaa, kun yksinään pääasiassa tekee tai muutamia apukäsiä siinä on. Mutta että pitäisi löytää sitten aikaa vielä treidaamiseen, niin se on toinen homma kokonaan sitten. Niin, se ei välttämättä kyllä aika riitä molempia sillain, koska tämähän totta kai, jos haluaisi niinku treidata työkseen, niin se kyllä vaatii sitten sen kaiken huomioon. Jep. No mites Kristian ja Jukka? Sä nyt Jukka ainakin käytät sillain makroa, ollaan TC-puolellakin katsottu paljon kaikkia makroindikaattoreita ja muita, mutta Kristian, niin miten sä käytät fundamenttianalyysiä sun tradeissa? Tämä nyt näyttää hyvin pitkälti TA-painotteiselta, mitä sulla tuossa ruudulla Joo, näkyy. no päiväkauppa on päiväkauppaa, että siihen ei paljon makroja muuta kuin ehkä semmoiseen etukäteisvalmistautumiseen, mutta eihän tässä nyt firmojen tuloksia lueta silloin, jos tehdään lyhyttä kauppaa ja ei ole tulospäiviä tai muuta isoja lähellä, että se on enemmän semmoista poissulkevaa niiden osalta, mutta sitten makrodataa, makrouutisia, no luen koko ajan, eli Oot kartalla se on mun työtä, mä luen koko ajan, että mä luen koko ajan jotain, että se luen tai kuuntelen, että siitä osittain tietysti salkuhoidon takia, mutta joo, jostain kiinnostunut, niin sitä tekee ihan mielellään, että ei se sillai haittaa, että pidän toki ne niinku tavallaan ne ideat ja ne yhtiöt ja muut, mistä on kiinnostunut ja kyllä siitä sellaista taustaa saa myös sitten lyhyempäänkin kaupankäyntiin, mutta kyllä se jo swing-treidauksessa jo sitten ne, että on lukenut tulosraporttia, että on sitä vähän seuraillut pidempään jotain yhtiötä tai asiaa, niin tavallaan se, niitä samoja ideoita ei olisi ehkä tullut ollenkaan tai niitä ei olisi niitä yhtiöitä täällä seurantalistoilla ollenkaan, jos ei olisi ollut kiinnostunut niistä oikeista asioista siellä taustalla. Sulle kanssa jatkokysymys tässä heti perään. Eli mistä noi volyymihyllyt saa näkyviin? Eli kun sulla on tuossa oikeassa laidassa nuo volyymipalkit, niin miten se nyt vaikka täällä TradingViewn puolella saa näkyviin? Mä vielä tarkistan, millä nimellä se oli. Olisiko se ollut tuo, joo. Eli sen kun painaa tuolta, hetkinen, ja eli indikaattorit ja VP. Oho, en osaa. Se on tämmöinen kuin Visible Range Volume Profile nimellä täällä. Tämä taitaa olla niin kuin TradingViewn oma versio, näitä on varmasti muitakin. Joskus tätä sanotaan toisilla nimellä volume by price joskus. Katsotaan löytyykö semmoisella. No kyllä täältä löytyy kaikenlaista. Sieltä vaan testailemaan, mikä on sitten, mutta mä käytän ihan basickia ja asetukset on sitten itselleni sopivat, että laitan ainakin vähän enemmän näitä palkkeja, että mä en tiedä montako mulla on, mutta olisiko mulla joku 200 palkkia tuossa tai jotain, että siinä on oletuksena vaan joku 60 tai jotain. Se on aika vähän ja aika karkea kuvio. Tykkään, että siinä on vähän tarkkuutta tuossa. Näkee, missä ne sen reunat. No semmoinen asia ehkä tosta, kun kysyy kerran, niin ehkä siitä sen käytöstä semmoinen. Eli tosiaan niin kuin se ihan yksinkertaisin pointti sen käytöstä, niin se menee niin, että voidaan katsoa täältä, otetaan noi ylimääräiset tuolta pois, niin jos ollaan tässä Nasdaqissa nyt 1 minuutin kynttilöillä, niin ollaan nyt tässä selvästi volyymihyllyn
päällä, tai siis volyymihyllyn sisällä, niin jos tästä niin kuin selvästi päästään niin kuin yli, niin hinta suhteellisen helposti nousee yleensä sitten sille seuraavalle volyymihyllylle. Eli voidaan olettaa, että se tänne sitten 40 pistettä tulisi aika helposti. Helpommin kuin ehkä 40 pistettä siitä ylöspäin. Mutta sitten vielä semmoinen ehkä, tämä on niin kuin ihan perustietoa, mutta sitten ehkä semmoinen niin kuin toinen pointti, että jos tässä on nyt yksi tämmöinen aika leveä volyymihylly, otetaan vähän eri timeframeja. Tässä on tämmöinen vähän leveämpi volyymihylly, että on niin kuin paljon volyymia tuossa. Mulla tämä ottaa tältä niin kuin näkyvältä näytön osalta, eli se pitäisi valita sillä lailla fiksusti, että miten haluaa sen. Mä nyt otan tähän vähän eilistä ja tämän päivän vaikka niin. On nyt joku tämmöinen volyymihylly, niin sitten siinä sen niin kuin reunoilla on usein niin kuin semmoisia pivot-alueita tai eli käänteitä siis. Niin, eli ja niin kuin näitä tukea ja vastusta. Eli yleensä nämä reunat, eli tässä olisi tämmöinen 16 100 ja sitten täällä 16 125, niin nämä on usein niitä niin kuin, missä sitä sitten vastusta ja tukea voi olla. Eli ne on niin kuin, eli se ei ole pelkästään täällä tämän huipussa, joka on toki yksi kanssa, mutta näin mä sitä kattelen. Että pitää vähän niin kuin laveammin ottaa, että ei ota vaan sitä kärkeä sieltä vaan. Joo, eli ne useimmilla on vähän semmoinen reuna, missä se putoo sillä lailla pikkusen jyrkemmin. Tuossa on nyt tommoinen hyvä esimerkki, eli tuossa 65 ja 75, niin se putoo tuolta niin kuin huipputasolta tuolla lailla tosi jyrkästi, niin siinä on yleensä jotain, että se hinta nousee ehkä siihen helposti tuossa vielä hyllyn niin kuin sisällä. Ja siitä ei pääsekään sitten, kun odotat jo sitä, että mennään tänne seuraavalle, niin se jääkin just siihen rajalle hakkaamaan. Meillä on alle 3 minuuttia enää kilpailua jäljellä. Nyt siinä vaiheessa, kun kello on varttia vaille, tai tämä laskuri täällä on nollassa, niin siinä vaiheessa sitten pitää treidit pistää kiinni, niin saadaan sitten lopputulos tällä kilpailulla ja nähdä, että kuka on vienyt tänään tämän kilpailun. Mä en kysele nyt teidän treideistä sen enempää, koska halutaan jännittää vielä tämä pieni hetki tässä, että saadaanko millainen tulos tälle päivälle. Täällä oli mullekin tällainen kommentti, että kaunis kalju kuten aina. Kiitos. En ole ajanut tänään. Tämä on tämmöinen päivänsänki. Mä oon vähän pahoillani, mutta parran kävin pistää minttiin tuossa, että äiti tarvinnut ihan hirveästi hävetä, kun tulee tänne kansan eteen pällistelemään. Täällä jossain vaiheessa oli joku kyssäri, se jonnekin jäi tonne, että millainen tuntipalkka treidaajalla on? Sehän nyt varmasti aika pitkälti riippuu siitä, että millaisella kassalla niin kuin pelaa, mutta se, että jos tässä on nyt tällä puolella areenaa on 2 äijää, jotka elää sillä, niin voisi olettaa, että se tuntipalkka on kumminkin ihan kohtuullinen. Ja sitten taas just kaveri täällä yhdessä reunassa, niin hän on siirtymässä täyspäiväiseksi treidaajaksi, niin olettaisiin, että sullakin se tuntipalkka on mennyt sen verran hyväksi, että oot mieluummin treidaajana kuin sit päivätöissä. Lari, niin sullahan sä teet oikeastaan niitä videoita, niin onko sä silloin kun teillä oli se treidaushaaste, niin puriko sua semmoinen niin kuin treidauskärpänen siinä, että vois vähän enemmänkin sit harrastaa tätä näin, että jos jossain vaiheessa ei nämä videot maistu, niin olisiko tää se seuraava homma, mitä sä lähdet yrittää? No kyllä siinä ainakin saisi vähän niitä summia kasvattaa, että tuntipalkoilla pääsisi, mutta kyllä tätä nyt ainakin sivutoimisesti jossain kohtaa voisi kokeilla. Ei ehkä täyspäiväisesti, en mä ehkä jaksaisi istua niin paljon ruudun ääressä päivät pitkät. Nyt jo istuu tarpeeksi. Se on totta, että nykypäivänä ehkä tulee istuttua vähän liikaa. Jukalla on joku tilanne päällä siellä vai?
Ei, mä ajattelin vaan tässä kommentoida, kun oikeastaan treidit on otettu tältä päivältä nyt, niin otetaan semmoinen vastuuton spekulointi tähän kohtaan, että toi äskeinen 10 minuutin kynttilä, mikä me tehtiin tonne, niin oli päivän pohja ja tästä lähdetään pikkuhiljaa tekee tietä ylöspäin sitten. Näköjään meillä loppuu just se aika, niin se on siinä. Countdowni siinä, näin. Eli kilpailu on nyt tullut päätökseensä, kaikki treidit kiinni nyt pikimmiten, niin sitten tuolla konehuoneessa saadaan laskettua tulokset ja päästään sitten julkistamaan voittaja. Onpa jännittävää. Mikäs fiilis nyt treidailla? Ehkä mieluummin näiltä uusilta tyypeiltä voisi kysellä. Mikäs Juhola jäi fiilis tästä? No siis ihan positiiviset fiilikset, mutta just aika vähän tuli vastaan, että kyllä. Tässä just loppuvaiheessa otti oikein hyvän kaavan, mutta ei oikein ehtinyt niin kuin saada sitä liikettä tuohon. Niin normaalistihan treidipäivähän olisi kestänyt sinne vielä niin kuin iltaan asti, että siinähän olisi voinut istua pidempäänkin siinä treidissä, jos aikaa olisi antanut myötä. Jep. Mikäs Larilla? Joo, no ehkä kans itsellä, niin kuin tuossa Jukka sanoi, tätä spekulointia, niin kyllä vähän rupesi tuntua siltä, että nyt sitä longia olisi pikkuhiljaa voinut saadakin, jos tässä olisi hetken pidempään istuskellut. Mutta on tää. Äkkiä juokset tästä vaan sitten kotiin. Joo. Tosi sä vissiin Turussa mutta ehkä sä kotiin asti pääset, mutta ihan niin nopsaa ainakaan. Mutta pääsee vielä ainakin tänään sitten illalla, että jos joku mieli treidata, niin kyllähän se onnistuu. Mikäs konkareilla? Oliko samanlaista niin kuin ennenkin aina, että kökötettiin tässä näin ja hiljainen päivä niin kuin joka kerta? Ja... No ei, mun mielestä mä tykkään tämmöisestä, että tämmöisestäkin päivästä, ettei ihan maksimaalista stressiä ihan joka päivä, että sitäkin on tässä viime aikoina välillä ollut, niin tässä niin vähän voin tuosta käydä sillä lailla läpi, että mitkä oli nyt tänään hyviä juttuja omassa tekemisessä ja huonoja, niin tänään niin kuin hyvää oli niin kuin usein muutenkin, niin noi ostojen ajatukset onnistu todella hyvin. Oikeastaan varmaan mulla tuli ehkä joku, en nyt tilastoja osaa heti sanoa, mutta olisiko mulla tullut, mistäköhän lähtee tämän päivän tuolta. 6, 7, 8, 9, 10 kauppaa, eli jos ne on edestakaisin laskettu, niin 5 kauppaa niin kuin back to back, miten se nyt sanotaan, peräkkäin, että Se on kumminkin ihan hyvin nyt tähän parin tuntiin, että jos miettii, että useimmilla pyörisi kuukausisäästö vaan ja kerran kuussa tulee automaattiosto tehtyä, niin tässä oli pari tuntia tai reilu pari tuntia aikaa veivata ja saat siihen niin kuin 5 edestakasta tai 5 kokonaista tradea, eli ostot sekä myynnit yhteensä, niin se on kumminkin suhteellisen sähäkkää varmaan niin kuin keskivertokaupan kävijän nähdä. Joo, siis toi oli tosiaan niin kuin, toi meni tosiaan niin kuin, tässä vielä kun hyvää mahdollisuutta, niin tehdään vielä kisan jälkeen. Toivottavasti tilanne pysähtyy, mutta menin tekemään. Joo, älkää laskeko se konehuoneessa. Menin vahingossa meinaan tekemään tuosta treidisalkusta enkä tuosta toisesta, huomasin samalla kun painoin. Niin ei oteta sitä nyt enää tuohon kisaan, mutta sitten vähän pienen ongelma oli ehkä se, että oli jälleen vähän jähmeä ja annoin osan voitoista ehkä pois tuossa, että siinä olisi Nvidia ollut hyvällä voitolla ja olisi ehkä muutaman laskukynttilän jälkeen ollut siinäkin hyvä paikka päästä vielä irti, mutta annoin aika lailla, päästin vielä pienelle tappiolle, vaikka en sentään toiseen osallistunut tuossa. Mutta se ei ehkä ollut, ehkä se kaikista kehityskohde, ehkä selkein kehityskohde tänään oli ehkä vähän semmoinen yliinnokkuus justiin, että lähdin tässä jo pikkusen aikaisin nasseen ottaen, vaikka ihan selkeä laskutrendi, niin pikkusen ajoissa tässä lähdin ostamaan. Ja vaikka sain ihan hyvin riskinhallintatreidit siinä tehtyä ja edestakaiset sahaustreidit siitä ja suunnilleen nollille sen 2 longilla tämmöiseen päivään,
niin ehkä olisi voinut niin kuin jättää tavallaan tekemättäkin ne sellaiset, että turhaan annoin siellä kympin aina pois siellä hyvien treidien lomassa semmoiseen, että sähläsin edestakaisin vähän. Onko tässä vähän sellainen déjà vu-ilmiö? Musta tuntuu, että sä oot aikaisemminkin, Kristian, ollut ensin johdossa jossain välissä ja sitten vähän antanut backia noita. Joo, viime vuonna taisi olla jonkun AMDn kanssa, tuli aivan huipputreidi siinä. Joo. Ja oli tosi isot voitot ja annoin siitä varmaan 70% pois voitoista tai jotain. Ja täytyy sulkea, kun muistaakseni aika alkoi loppuun tai jotain. Ja oli vähän semmoinen kanssa, mutta nyt sain onneksi ajoissa suljettua kaikkia. Mites Jukka, mikä fiilis jää? Oikein hyvä fiilis. Oikeastaan niin kuin pieni tommoinen trade review tähän loppuun, niin voidaan katsoa vähän noita mun tradeja, jos on laittaa tuon ruudun tuosta näkymään. Et siinä mielessä tämä meni ihan ok tämä päivä, että mä sain siihen alkuun sen yhden ok tradein ihan ensimmäisen 10 minuutin aikana. Ja sen jälkeen oikeastaan aika järkevää käsillä istumista. Ainoa mikä oli harmi, että se jäi se shortti saamatta ja niin kuin, vaikka se oma näkemys oli niin kuin hyvin härkäinen tähän päivään, niin tässä on ehkä mun mielestä niin kuin tärkeä huomaa, että mä en hypännyt missään vaiheessa vaan niin kuin sokeasti longiksi tätä markkinaa, vaan ennemmin mä annan sen niin kuin muodostaa sen pohjan ja hyppää sen jälkeen vasta longiksi. Että tässä periaatteessa, missä mä uskoin tämän 100 pisteen laskun jälkeen, että me saatiin jonkunlainen pohja, niin mulla oli muutama edestakainen trade tässä, missä mä otin shorttiin ja longiin, mutta mä lopulta sitten sen jälkeen, kun mä olin nähnyt tämän kuvion muodostuvan tänne, niin otin jossain näillä kohden niin kuin vasta sen ensimmäisen longitreidin, jolloin mulla oli niin kuin selkeä stoppi täällä niin kuin pohjalla ja mä otin stopin siitä treidistä, mutta käänsin saman tien shortiksi, koska se oli sitten niin kuin breikkaamassa nämä päivän pohjat käytännössä siinä vaiheessa, jolloin sen sai korvattua niin käytännössä seuraavan 2 minuutin aikana sen stoppiin menneen treidin. Ja jälleen vaikka niin se näkemys oli ollut niin positiivinen tälle päivälle, niin sen jälkeen otin vielä täällä niin pohjallakin short trade, mikä meni, targettiin sitten tänne niin oikeastaan se meni tänne viimeiseen kynttilään targettiin sopivasti, että se onnistui se shorttitrade tuohon loppuun vielä. Et siinä mielessä, vaikka sulla on näkemys tuohon päivään, niin ei kannata vaan hakea sitä longia, kun markkina laskee, vaan ennemmin oota se, että se niin kuin muodostaa sen pohjan sinne. Ja jos se lasku onkin niin vahva, kuin tänään oli, niin on valmis myös vaihtamaan sitä omaa näkemystä ja ennemmin mene sen trendin mukana siinä. Älä taistele sitä trendiä vastaan, että nyt mä uskon, että tämä pohja, mikä me saatiin tähän, niin tämä voi olla nyt se niin kuin päivän pohja, että joko tämä lähtee saman tien valumaan tästä ylös tai sitten mennään tunti puolitoista sivuttaa ja sen jälkeen se lähtee se liike, mutta nyt vasta tässä vaiheessa mä hyppäisin tähän longiksi, koska nyt mulla on selkeä paikka, missä mun stoppi on. Että sitten jos tähän niin kuin sokeasti vaan hyppää jossain vaiheessa, niin se on vaikea, kun se joka minuutti vaan tulee tekemään uutta pohjaa, niin se on ikävä istua siinä kyydissä, kun sä oot koko ajan tappiolla se tie, mihin se pohja muodostuu. Ja nyt sulla on niin kuin selkeä paikka täällä, minne sä laittaisit sen stopin, niin se on paljon helpompi myös niin kuin psykologisestikin toimia tämmöisessä treidissä. Et monesti sitten, jos sä oot niin kuin superhärkäinen fiilis siihen päivään ja markkina vaan laskee, niin sä oot sille, että en vitsi myydä, koska kohta se löytyy se pohja ja sitten tulee näitä treidaamisen psykologisia sudenkuoppia, että joko sä lisäät siihen tappiolliseen positioon tai saa näitä sen valuu paljon pidemmälle, kun se alun perin piti ja tämmöistä. Että hyvä pitää niinku tommosia ajatuksia mielessä, kun treidailee. Hyvä. Kiva, että kaikille jäi niinku edes positiivinen fiilis tästä pläjäyksestä ja mä veikkaan, että meillä on jonkinnäköinen tulos siellä ehkä. Ja kyllä. Meillä on voittaja, eli Jukka Lepikkö jälleen kerran. Jukka Lepikkö jälleen kerran vienyt tämän skaban, eli Juho ja Lari, niin teillä oli ilmeisesti ainakin yhdet tappiolliset treidit, kun ollaan menty miinuksen puolella, mutta ilmeisesti jotain voitollisiakin treidejä siellä on tullut vähän, koska on vähän saatu kuoppaa pois. Ja Kristian, taas jälleen kerran, sä johdit tuossa yhdessä vaiheessa, mutta et malttanut istua käsien päällä, vaan lähdit veivaamaan lisää ja Jukka on sitten ihan loppumetreillä vielä pistänyt pikkukikkaa siihen. No ei se olisi riittänyt, vaikka olisin tuohon jäänyt se istumaan käsien päälle. Se on totta. 45. Se on totta. Että jotain täytyy tehdä, kun toinen
toinen naksuttelee voittoja koko ajan. Joo, se on just näin helppoa, että voi vähän naksutella tuosta voittoja omaa salkkuun. Loistavaa, mutta hei, me annetaan tässä vaiheessa aplodit Jukalle. Hienosti taas Heavyweight Champion titteli pysyy sulla. Mä veikkaan, että meillä on jotain juhlallisuuksia tulossa tuolta nurkan takaa. Mä ihan pienesti kurkkaan tässä, että onko siellä tulossa. Ja onhan se. Sieltä kaveri tulee. Jes, aivan loistava. Mä otan nämä, kiitos, hyvä. Eli Jukka, jälleen kerran, niin sä saat tästä tämän hienon plakaatin itsellesi, Jukka Lepikkö ykkössija. Sitten siellä on vähän tommonen pikkunen rahapalkinto sulle tuttuun tapaan. Ja sitten tässä nyt ihan niinku mieheltä miehelle, niin sopiiko halata? Totta kai sopii halata. Kiitos. Hienoa duuni. Ihana nähdä, että kaveri painaa sieltä taas hyvää duunia. Mutta tässä vaiheessa, niin me voitaisiin oikeastaan ruveta lopettelemaan. Eli kiitoksia kaikille katsojille, jotka on tullut mukaan tänne seuraamaan tätä striimiä. Pistäkää meidän Nordnet Suomi-kanava seurantaa, koska me tehdään Jukan kanssa Traders Clubia. Siellä on rahapodia, siellä on kaikkea muutakin mahdollista sijoittamiseen liittyvää sisältöä. Larin loistava Mihin sitä säästäisi -kanava. Pistäkää seurantaan tubessa ja sulla oli TikTokia ja IGtä ja Kaikki löytyy. Kaikki kanavat löytyy, niin ne. Plus sitten Juhon treidaushuonesivu, treidaushuone.com ja myös Discord. Se oli hauska nähdä, että tuossa kun oltiin striimin äärellä, niin siellä tuli lisää porukkaa koko ajan mukaan seuraamaan sitä sun tekemistä kanssa. Toivottavasti saadaan Larille nyt se 16 tonnia täyteen, mikä laitettiin tavoitteeksi Tube-seuraajien määrässä ja jos ei nyt kellään muulla enää, vaan haluatko voittaa nyt? Mainosta tietysti. Että jos niin, on sulla on totta kai jotain kanssa, sori. Jos on aktiivinen treidaaja tai tosi aktiivinen sijoittaja ja tosi sellainen, että seuraa asioita paljon ja pikkusen jo tietää, mitä tekee, niin voi laittaa mulle vaikka Twitterissä tai mistä nyt mun yhteistiedot on, mutta Twitterissä voit laittaa seurantaa ja sitten laittaa yksityisviestillä ja kysyä. Onko omalla nimellä? Joo, on Vegetor nimellä, mutta Christian K. muistaakseni on myös sillä löytyy kanssa. Mutta laita sinne siinä tapauksessa yksityisviestillä, että oot kiinnostunut treidaus kautta sijoitusryhmästä, niin sitten voin sitten lähettää linkkiä tonne Slackiin, eli meillä on sitten tämmöinen Slack, mihin voi päästä mukaan, että siellä on asiasta keskustelua sitten ja tradeista ja sijoituskohteista ja markkinoista ja muista asioista. Loistavaa. Me ei enää pistetä meidän mainoksia pyöriin, mutta musta tuntuu, että sulla on ehkä jotain sanottavaa vielä. Tässä kun tulee 200 jaksoa täyteen, niin muuta kuin suuri kiitos kaikille katsojille, jokaisen jakson katsoneille ja ollaan tosi kiitollisia kaikista tuesta, kaikista kommenteista ja kaikista likeistä, mitä Tuomas on saanut siinä videon lopussa pyydettyä teiltä ja pyydät sä niitä tälläkin kertaa? Kyllä varmaan täytyy, joo. Eli muistakaa pistää peukkua, jos tämä live-treidaus oli mielestäni hyvä. Mielellään tehdään näitä lisää. Muistakaa pistää kanavaa tilauksia. Kommentteja tuli loistava määrä. Kiitos niistä ja me nähdään ensi viikolla ihan normaaliin tapaan. Kiitoksia kaikille treidaajille ja kaikille muillekin hyviä treidejä. Morjes, ensi viikko. Moro. Hyvä. Kiitos.